vieraita kansanedustajiehdokkaita, jotka on nyt 6 puolueen osalta tänne tilaisuuteen päässyt. Ja mulla on liuta kysymyksiä, helppoja ja vähemmän helppoja kysymyksiä panelisteille. Toivon myöskin, että välillä otan sitten mahdollisuuden myöskin yleisölle kysyä. Ja pidetään panelistit silleen hereillä, että heillä on aina lyhyt napakka vastausaika ja saavat siinä sitten asiansa esitellä. Meillä on näitä tilaisuuksia ollut muutamia muuallakin ja niissä on yleensä ihan hyvä keskustelu saatu sitten aikaiseksi. Ja nyt sitten vielä tuolta näköjään tekniikkahuitoin laitas puheenjohtaja päälle. Katsotaan lähteekö se nyt toimimaan. Tämä menee myöskin suorana nettiin tämä meidän paneeli, niin siitä syystä ilmeisesti mun ääni olisi varmaan kuulunut. Tuleeko se nyt jo mikin kautta? Tulee ilmeisesti. Niin on tärkeää, että se ottaa sen mikin kautta myöskin tämän äänen. Mutta nyt mä toivotan meidän panelistit tervetulleeksi ja tähän alkuun niin mä annan jokaiselle semmoisen hyvin lyhyen esittelypuheenvuoron. Kuka on, mistä tulee ja ehkä siihen voi loppuun sitten vielä sanoa, miksi on eduskuntavaaliehdokkaana. Ja lähdetään nyt liikkeelle tästä, vaikka Tatjana, ole hyvä. Kiitos. Mä oon Tatjana Huhtala, 60 vuotta ikää ja kotipaikka on tällä hetkellä Ruovesi, mutta asun myöskin Ylöjärvellä, olen siellä pitkään vaikuttanut ja tällä hetkellä mä oon omaishoitaja isälleni. Mutta koulutukseltani mä oon kielenkääntäjä ja toiminut koko työelämäni yli 30 vuotta vientikaupassa. Ja miksi olen ehdokkaana? Koska Ylä-Pirkanmaalta Vasemmistoliitolla oli hyvin vähän asettaa ehdokkaita, että ikään kuin sitten pyydettiin ja on ollut kyllä aikaisemminkin 4 eri vaaleissa joskus silloin nuorempana. Okei, kiitoksia. Ja sitten Keijo, ole hyvä. Keijo Kaleva Virroilta 66. Olen syntyperäinen virtolainen, mutta olin lainassa 27 vuotta Helsingissä ja palasin 2,5 vuotta sitten kuntavaaleihin syntymäkotipaikalle ja nyt mun pääharrastus on ollut sitten kaupunginvaltuuston puheenjohtajuus. Olen ollut töissä sekä valtiolla että yksityisellä ja lyhyen pätkän kunnallakin. Miksi lähdin mukaan? Mä näin aikamoisen kontrastin, kun mä palasin syntymäkotipaikalle ja sieltä oli hävinnyt sinä aikana 2200 asukasta. Ja mä puhun vähän aluepolitiikan puolesta, kun mä näin, että nämä harvenevat maaseudut, vaikka minunkin kotipaikka kaupunki on, niin se on kuitenkin aika harvaan asuttu. Sielläkin täytyy saada ihmisten elää ja asua ja käydä kouluja. Kiitoksia. Mennään eteenpäin. Olli Poika. Joo, tervehdys kaikille vaan. Olli Poika Parviainen Tampereelta, 34-vuotias ja edustan vihreitä täällä. Toimin nyt 4 vuotta Tampereen kaupungin apulaispormestarina ja vastaan tämän kaupungin osaamis- ja elinkeinopalveluista ja sivistys- ja elämänlaatupalveluista. Ja siellä on mielenkiintoisia kokonaisuuksia sisällä, kuten kulttuuriala ja työllisyys oikeastaan, tai työttömyys Tampereen tapauksessa. Ja olen toiminut politiikassa noin 12 vuotta ja ollut eduskunnassakin avustajana 5 vuotta ja nyt lähdin sitten ehdolle vaaleihin. Pyrkimyksenä tietenkin edistää kestävää kehitystä ja vihreitä arvoja ja myöskin suvaitsevaa moniarvoista yhteiskuntaa omalla osallani sitten eduskunnassa toivottavasti huhtikuun jälkeen. Mitäs muuta? En ole täältä kotoisin ja olen asunut täällä 15 vuotta ja Tampere on tullut kodiksi ja tietenkin eduskuntavaaleihin kun mennään, niin siinähän edustetaan sitten koko Pirkanmaata. Eli tässä olen yrittänyt nyt sitten myös kiertää kenttää. Hienoa, kiitos. Ja sitten Kirsi-Maarit. Joo, olen Kirsi-Maarit Asplund, olen tamperelainen, mutta puolet ajasta vietän Vesilahdessa ihan täysin tuolla maaseudulla. Mä työskentelen asuntomyyjänä YH-kodeilla eli tämmöisellä sosiaalisella asuntotuottajana. Toimin työpaikkani pääluottamusmiehenä ja hyvin aktiivisesti muutenkin ammattiyhdistysliikkeessä tuolla Ammattiliitto Prossa. Ja miksi lähden mukaan? Mulla on hirveä into ja tarmo vaikuttaa ja nämä työelämän asiat on lähinnä sydäntä. Hyvä, kiitos. Raija, ole hyvä. Oikein hyvää päivää myöskin minun puolestani teille kaikille. Ja minä olen Raija Moilanen Tampereelta. Olen Suomen lähi- ja perushoitajaliitto Superissa erityisasiantuntijana. Tehnyt sitä työtä 31 vuotta.
Täytyy sanoa, että sosiaali- ja terveydenhuollon asiat niin hoitajana, omaishoitajana, etähoitajana ja sitten myöskin ammattiliiton edunvalvontatyössä on minulle tuttuja ja siksi olen ehdolla. Sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislakihan viime viikolla siirtyi seuraavalle eduskunnalle, niin on yksi keskeinen asia seuraavan eduskunnan työssä. Ja katson, että minulla olisi myöskin siihen jotain sanottavaa niin kuntapäättäjän, omaisen, asiakkaan, potilaan kuin hoitajan näkökulmasta. Eli nämä on minun keskeisiä asioita ja tietysti se, että valtionhallinnossa, mutta myöskin kuntasektorilla niin on liian ohueksi jäänyt henkilöstön näkemys. Ja kun puhutaan, että kansalaisten puolesta, mitä kansalaiset sanoo, niin minä olen sanonut tässä viime päivinä, että kuulkaa, niin sosiaali- ja terveydenhuollon henkilökunta kuin muukin henkilökunta on ihan kansalaisia. Kiitos. Ja sitten vielä Aleksi. Joo, Aleksi Jäntti Tampereelta tuossa Raija jo heitti semmoisia asioita, että olisi ihan kiva ollut aloittaa heti keskustelu ihan myönteiseen sävyyn. Mistä tulen häpeäkseni, tunnustettakoon, olen syntynyt Heidekenillä Turussa ja asun siellä ainoastaan puoli vuotta, jonka jälkeen sitten Perho ja Oulun eli Pohjanmaan kautta Pirkanmaalle päätynyt peruskouluun, jonka aloitin ja kävin loppuun Kangasalla ja siellä myöskin ylioppilaaksi kirjoitin. Sen jälkeen hetki Helsingissä kadettikoulussa ja tämän jälkeen Lempäälässä, jossa aloitin tämän lyhyen, mutta kirkkaan tähän asti sen poliittisen urani. Ja sotilasuran päätin politiikan tähden niin Pirkkalan tukikohdassa Satakunnan lennoston tehtävässä 2007. Miksi lähdin politiikkaan, niin voin sanoa, että nuorena sisäpolitiikka ei kiinnostanut pätkääkään, mutta ulkopolitiikkaa olin seurannut ihan siitä asti, kun lukemaan opin. Ja siinä vaiheessa, kun omat vanhimmat lapset, joita on 3, nuorin on tällä hetkellä 5, vanhimmat täyttää 18 ja 17 tänä vuonna, mutta nämä vanhemmat lapset oli lähdössä kouluun, niin alkoi kiinnostaa ne oman kunnan asiat ja erinäisten vaiheiden jälkeen sitten sain soiton ja siltä istumalta lupasin lähteä ehdokkaaksi ja sitten se veikin koko käden ja nyt taitaa olla jo toinen jalkakin mennyt sen mukana. Mutta miksi näihin vaaleihin sitten, niin 2 vaaleissa hyvä menestys, mutta ei läpimenoa, edellisessä 3500 ääntä, enkä missään vaiheessa kieltäytynyt ja kun kysyttiin, niin pieni Paavo Väyrynen minussakin asuu, että olin käytettävissä. Kiitoksia ehdokkaille, loistavat avauspuheenvuorot, sopivan lyhyet ja napakat, ja löytyi tässä jo yhteisiä piirteitä politiikka- ja järjestöelämän piirissä. On järjestöelämästäkin joskus kuullut sellaisia tarinoita, että kun on mukaan lupautunut, niin vähitellen siinä on vienyt homma koko käden. Katson täälläkin yleisöä, niin tiedän, että täälläkin on muutamia meidän aktiiveja, jotka on aika tavallakin mukana. No nyt lähdetään sitten ihan varsinaisiin kysymyksiä. Otetaan tähän alkuun sellainen kysymys, että testataan vähän ehdokkaita, että osaako ne valita puolensa ja osaako ne olla lyhytsanaisia. Tappara vai Ilves? Ilves. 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 Lukko. Lukko. Ei oikeastaan kumpikaan. Ei kumpikaan. Kuntopirkat. Kuntopirkat. Suomen maajoukkuja, molempia kyllä tunnen näistä joukkoista. Olen kannattanut molempia, uskotaan jälkeen. Okei. Ilves ilmeisesti voitti niukasti tänään äänestyksessä. Otetaan yleisöstä vielä, niin testataan Tapparan kannattajat käsi ylös. Ilveksen kannattajat. Ilves voitti tämänkin. Tarkoitukselle en ottanut ensin yleisöstä, että ei ehdokkaille muodostu semmoista mielipidevaikutusta. No, mutta mennään sitten vähän vakavampiin aiheisiin ja lähdetään tämmöistä vähän yleispolitiikan puolelta, niin suomalaisen yhteiskunnan suurimmat haasteet tulevalla vaalikaudella. Ja lähdetään nyt vaikka sitten sieltä Aleksista päin tänne päin tulemaan. No suurin haaste on varmasti talous. Toinen, mitä mä pelkään, että se on turvallisuus, mutta uskotaan ja luotetaan siihen, että se ei ole ajankohtainen vielä ainakaan tulevalla vaalikaudella. Mutta se, että millä saadaan linjaan menot suhteessa tuloihin, tämä on ehdottomasti suurin haaste. Raija, hyvä.
Kiitos puheenjohtaja. Sanoisin, että nämä minun vaalikortissani olevat 4 teemaa on ne keskeiset. Eli sosiaali- ja terveydenhuollon järjestäminen ja sen kuntoon saattaminen ja laajasti sosiaali- ja terveydenhuolto. Jokainen tietää, että se koskettaa meitä jokaista kansalaista. Sitten nuorille työtä. Meillä on ihan liian paljon nuorten syrjäytymistä, koulusta pudotaan ja niin edelleen. Se on tosi tärkeä. 170 000 per nuori menee syrjäytymisen kustannuksiin, eli se on yksi keskeinen asia. 3. asia on perheille tukea. Kun perheissä ja kodeissa voidaan hyvin, niin se auttaa meitä kaikkia. Eli se on merkittävä asia. Tukea ennen kuin nuori tai lapsi on lastensuojelun piirissä. Ja sitten 4. turvallinen ja terveellinen Suomi elää ja asua. Turvallisuus laajasti. Ihan meille, ketkä kävellään täällä Tampereen kadulla, vanhuksille, joka yksin kotona on, lapsille, jotka tulee koulusta, ja terveellinen puhdas ruoka, että sitä voimme syödä, ettei tarvitse okselle mennä heti ensimmäisen sämpylän jälkeen, kun tavataan jossakin. Eli nämä on keskeisiä laajoja, ja kotisivultani löytyy niin kuin isompi juttu näihin, mutta katson, että nämä on niin kuin niitä. Ja mitä Aleksi sanoi, tämä työllisyys, niin se sisältyy tähän nuorille työtä, eli siis kaikille työtä. Okei, kiitos. Mennään eteenpäin rivissä. Eli mä oon kanssa huolissani siitä, että kaikille riittää työtä, siitä, että nuorille on opiskelupaikkoja ja he pääsee työelämään. He ei syrjäänny sitten, mutta myös ikääntyvät. Eli se, että tänä päivänä jo 50 voi olla vaikea saada töitä. Kukaan ei ota sua työhaastatteluun, kun ne katsoo sun ikäsi. Tiedän hyvin monta ihan omasta tuttavapiiristäni, jotka on jättänyt CV:stä iän pois ja sen jälkeen ne on vasta kutsuttu työhaastatteluun. Ja totta kai sitten kaikki nämä palvelut ja terveydenhuolto. Eli mä oon tällä hetkellä vähän sitä mieltä, että ihmiset ei saa sitten sitä tarvitsemaansa terveydenhuoltoa. Me, jotka ollaan työelämässä, niin me ollaan yleensä hirveän hyvässä asemassa siinä, että meillä on työterveyshuolto, mutta ne, jotka eivät ole, niin niiden asema on sitten ihan toisenlainen. No, nyt menee vähän säästämiseksi, mutta kyllä tällä hetkellä koko valtakunnan työllisyystilanne, meillä on 13,9% työttömyys ja Pirkanmaalla melkein 16% ja Tampereella 18%. Että jos me halutaan palveluita rahoittaa, niin meidän täytyy kyetä synnyttämään uusia työpaikkoja ja se tarkoittaa esimerkiksi yrittäjyyden helpottamista ja montaa muuta asiaa ja näihin meidän on vastattava ihan jo heti hallituskauden alussa ja seuraavan eduskunnan kauden alussa välittömästi, koska tosi monet muut tärkeät tavoitteet jäävät tekemättä, jos ihmiset eivät pysty tulemaan toimeen, niin silloin se elämänpiirikin muuttuu sen verran suppeammaksi, että ei ole aikaa murehtia välttämättä sitten vaikkapa globaaleja megatrendejä, kuten ilmastonmuutosta tai vastaavia. Eli meidän täytyy hoitaa asiat lähialueella kuntoon, jotta meillä on mahdollisuus ratkaista sitten muita kysymyksiä. Kiitos, Keijo. Lyhyesti työ, talous ja oikeudenmukaisuus. Meidän pitää pystyä lisäämään luottamusta poliittiseen järjestelmään. Se on aina joskus vähän horjahdellut. Ja työmarkkinoilla nimenomaan sitä luottamusta työmarkkinajärjestöjen kesken ja yksittäisillä työpaikoilla. Siellä on avaimet myöskin talouskasvu. Kaikkein tärkein on talous. Vasemmistoliiton ohjelmasta, vaaliohjelmasta lähtien, niin se on se kaiken perusta ja siihen me ollaan niin kuin nyt paneuduttu tässä vaalityössä ja se on se, joka sitten, jos se saadaan kuntoon, niin sitä kautta saadaan myöskin työllisyyttä, mutta niitä työpaikkoja ei synny tyhjästä, vaan se täytyy se talous saada ja Vasemmistoliitto lähtee elvyttävän talouspolitiikan tielle. Elikkä nyt täytyy jopa lainarahalla, me ollaan sitä mieltä, että voidaan ottaa lainaa, jos halutaan taloutta saada pyörimään ja siihen tarvitaan myöskin sitten siihen elvytykseen rahaa ja elvyttää voidaan rakentamalla just näitä julkista rakentamista lisäämällä, eli kaikki tiet, raiteet, sillat, koulut, päiväkodit, niitä on vaikka urheilukeskukset ja sitten tietysti vuokra-asuntotuotanto. Että tätä kautta saadaan niin kuin talous pyörimään ja sitä kautta saadaan myöskin sitä työllisyyttä ja sitä kautta saadaan sitten rahaa kansantalouteen, että on sitä kuuluisaa ostovoimaa. Hyvä. Haasteita riittää. Päästään tästä oikeastaan talouspuolelle sitten. Niin Tatjana tuossa jo oikeastaan vähän
kertokin omista linjoistaan, mutta tietysti meitä kovasti kiinnostaa se, että meillä on tietty julkisen talouden vaje tällä hetkellä, alijäämä. Määrä on tietysti vähän riippuu arvioitsijasta ja laskijasta, mutta kovasti kiinnostaa se, että miten tämä suomalainen hyvinvointiyhteiskunta tulisi rahoittaa, eli mistä me saadaan rahat tämän hyvinvointiyhteiskunnan palvelujen ja toiminnan turvaamiseen. Ja lähdetään nyt vaikka jostain keskeltä päin, niin olisiko Olli-poika valmis aloittaa? Joo, no tähänhän on tosi monta eri pientä polkua, jota meidän täytyy tehdä samaan aikaan, jos me halutaan rahoittaa meidän palveluita. Meidän täytyy synnyttää tänne uusia työpaikkoja, niin kuin tässä jo puhuttiin, ja jos puhutaan yksityisestä sektorista, niin varmaan helpoimmat tavat on esimerkiksi tehdä ensimmäisten työntekijöiden palkkaaminen valtavasti nykyistä helpommaksi, koska yli 90% Suomen yrityksistä on mikrokokoisia pienyrityksiä. Ja toisaalta samaan aikaan meidän täytyy huolehtia siitä, että syrjintä ja tällainen sosiaalinen epäoikeudenmukaisuus työmarkkinoilla saadaan aisoihin, jotta ne työmarkkinat pysyvät myös reiluina, että viittaa vaikkapa naisten asemaan työmarkkinoilla, mikä on tällä hetkellä ongelmallinen, tai sitten ikääntyvän väestön asema. Mutta siis Suomihan elää viennistä lopulta, eli me emme pysty tuottamaan itsellemme riittävästi vaurautta meidän palvelujemme järjestämiseen, ellei meillä ole vetävää vientiä. Ja sen takia valtion pitäisi tähän ponnistukseen lähteä mukaan, ja meillä on valtavasti vahvuuksia täällä lähtien meidän tutkimusosaamisesta, koulutuksesta, kaikista näistä, niin jos me pystyisimme lisäämään toimintaamme kansainvälisesti ja olemaan kilpailukykyisempiä siellä, niin silloin meillä olisi enemmän varaa myös täällä. Mutta tähän ei ole nyt ihan yksinkertaista vastausta, mutta tässä pari tällaista pientä sneak peekia. Ja tietenkin se, että nuoret ihmiset siis pitää saada, se ensimmäinen työpaikka on järjestettävä vaikka mahdollisimman väkisin, koska jos sitä ei saa, niin siitä lähtee se syrjäytymiskierre ja me ollaan entistä suuremmin lirissä. Eli useamman polun kautta. Kyllä, paljon pieniä polkuja. Mennään sinne päin ja Kirsi. Mä olen monessa asiassa hyvin samaa mieltä, mutta sitten tietysti niin meidän täytyy lisätä sitä työtä, ja yksi mitä on kaikista tärkeintä on nimenomaan esimerkiksi se vuokra-asuntorakentaminen ja se infran rakentaminen ja muut, mitä tuossa Tatjanakin sanoi, että uskon pitkälti niihin, mutta kai se rahoitus kuitenkin yhteiskunnassa aika pitkälti tulee verovaroilla, että erilaisten suorien ja välillisten verojen kautta. Raija. Joo, keskustan Suomi kunto-ohjelma on näitä kakkaroita teille siellä oli jaossa ja löytyy selkeästi ohjeita siihen, mitenkä jatkossa pitäisi menetellä ja mikä on keskustan linjaus. Eli ensinnäkin täällä on mainittu monta kertaa jo tämän työn tekemisen esteitä pitää poistaa. Se on tärkeä ja palkkaaminen myöskin. Minä ottaisin tähän keskusteluun myöskin sen, että miten tämän päivän työntekijät jaksaa työelämässä. Meillä on ihan liian paljon sairaspoissaoloja, ihan liian paljon johtamisen puutteita, sanoisinko ihan suoraan, ainakin sosiaali- ja terveydenhuollon sektorilla. Pitäisin myöskin tärkeänä sitä, että näitä vanhemmuuden kustannuksia jaettaisiin. Siitä on puhuttu paljon. Eilen naistenpäivänä puhuttiin, että isätkin sitten hoitovapaalle ja näitä jaettaisiin sitten myöskin jatkossa. Kilpailukyky ja tuottavuus, miten sitä lisätään. Ja jokainen meistä tietää, että tämän yhtälön, joka toimii niin sieltä maatilalta yrityksiin, että tuottavuus syntyy siitä, että mitä on hyvä johtaminen, ammattitaitoinen työvoima ja siis hyvät työskentelyolosuhteet. Meidän liian monet päiväkodit, meidän liian monet koulut ovat tänä päivänä sisäilmaongelmissa painivia. Todellakin niin kuin huolestuttava tilanne. No tietysti kun ollaan palkansaajien tilaisuudessa, niin olette varmaan kuulleet viime päivinä, eilen viimeksi Stubbin suusta, että maltilliset palkkaratkaisut ja jokaisen pitäisi vähän niin kuin antaa tästä omasta pussistansa ja niin edelleen. Eli siis nyt kun aletaan taas keväällä neuvottelemaan, niin maltilliset palkkaratkaisut, ihan se on yksi. Ja sitten se, että kyllä mä olen samaa mieltä siitä, että kohtuuhintaisia asuntoja pitäisi rakentaa. Jos ajatellaan vaikka lähihoitajan 2 tonnin palkalla, niin silloin on hirveän vaikea tulla vähän toimeen jossain Helsingin seudulla esimerkiksi. Eli ihan vaan tiedän sen, että vaikka sinkkumummuna nykyisin elelen, niin tyttäreni asuu Espoossa. Eli palkasta jos alkaa mennä niin kuin puolet vuokraan,
niin sekin on suuri asia. Eli tässä tämmöisiä muutamia, ja kun tästä valtionvelasta puheenjohtajakin sanoo, niin sehän on ihan meille jokaiselle 17 000 per nuppi, niin kuin se valtionvelka, niin se vähän kohdentuu niin kuin sitten henkilökohtaisemmin. Okei, sitä Aleksi. Joo, uskon, että tämä kierros jatkuu siinä mielessä loppuun saakka yhtenäisenä, että työ on se tärkein, ja niin kuin viittasit eilisiin keskusteluihin ja linjauksiin, niin kokoomuskin asettaa sen työn etusijalle, kun ajatellaan tätä nykyistä tilannetta. Meidän on luotava edellytyksiä. Valtio tai kunnat ei sinällään mun mielestä ei pitäisi ajatella niin, että niiden ensisijainen tehtävä on luoda työpaikkoja, vaan luoda edellytyksiä siten, että yksityinen sektori voi niitä sitten luoda. Ja mistä taas raha tulee, niin viime kädessä, niin kuin Olli Poika tuossa sanoi, niin vienti. Ja se on meille erittäin tärkeää, että meidän vienti vetää. Lyhyellä aikajänteellä tietysti kotimarkkinoilla voidaan toimia, mutta jos ei rahaa tule rullaan ulkopuolelta, niin se ennen pitkään pysähtyy. Ikiliikkuja ei ole keksitty siinä mielessä. Ja jos ajatellaan työtä sitten, niin toki se, että helpotetaan työllistämistä ja toisaalta se, että työ on kaikissa elämäntilanteissa kannattavaa. Sellaisia ratkaisuja, joilla se tulee kannattavaksi. Mä olen sitä mieltä, että kokonaisveroastetta ei voida enää lisätä. Jos tehdään jotain veroratkaisuja, niin sitten painotuksia muutetaan. Ja mä lähden siitä, että esimerkiksi työn verotusta pitää voida maltillisesti keventää, kun puhutaan samaan aikaan maltillisista ratkaisuista. Okei, mennään sitten vielä täältä kierros loppuun. Niin vaikka Tatjana saa vaikka aloittikin jo äsken siitä. Mä tuosta heti otan tuosta Aleksin puheesta ton, että verotuksella ei voida enää. Me lähdetään siitä, että nimenomaan verotuksella voidaan tehdä jotain, ja tämä progressiivinen verotus pitää saada myöskin pääoma- ja osinkotuloihin. Että se on niin kuin se yksi, mutta että niitä veroja voidaan maksaa, niin tietysti täytyy olla työtä. Ja sitten kun mä äsken jo sanoin siitä elvytyksestä, että se on nyt se, mitä niin kuin voidaan tehdä ihan näin, kun vienti ei vedä, ja siihen nyt on monet syyt, ja jokainen tietää nämä Venäjä-asiat, mikä on ollut suuri huononnus, ja siis niin kuin nimenomaan tämän viennin kannalta, että se on niin kuin surullinen asia sinänsä kyllä. Mutta että niin veroilla voidaan näitä palveluita turvata, ja se on niin kuin se kaikkein suurin potti, mistä se saadaan, ja toi palkkatulon alennus, niin kuin sanoit Aleksi, niin sitäkään mä en nyt oikein niin kuin tässä vaiheessa, että kyllä mä niin kuin tätä pääoma- ja osinkotuloa. Ja sitten toinen asia, mistä saataisiin rahaa myöskin verotuksen kautta, on tämä harmaan talouden eliminoiminen, eli että kaikki se raha, joka nyt viedään tänne maan ulkopuolelle, niin se olisi aikamoisena pottina tässä kansantaloudessa myöskin. Ja sitten mikä on tämmöinen pienempi asia, mutta mikä on aika suuri asia, on nämä pienyrittäjät, mistä jo Olli-Pekka taisi puhua, tai kuka puhuu, mutta että pienyritykset, että meillä on nyt tavoitteena tässä meidän vaaliohjelmassa, että tämä liikevaihdosta tämä alviton raja nostettaisiin 20, ainakin siihen 20 000. Että se jo helpottaisi paljon tämmöisen 1 ja 2 hengen yrityksen toimintaa. Siitä minulla on ihan kokemusta, kun olen parturini kanssa puhunut tästä, että se olisi todella iso asia kanssa. Että tämmöisiä äkkiä kerättynä. Keijon talouslääkkeet vielä. Valtion tulisi ja kannattaisi ottaa vähän riskiäkin nyt vientiponnisteluissa. Meillä on paljon kasvavia ja oraalla olevia pienyrityksiä, jotka eivät saa sitä ensimmäistä referenssiä. Siihen pitää niin kuin panostaa. Kyllä se on vaan niin, että pienten yritysten varassa tämä talouskasvu on. Nämä suuret yritykset toivon mukaan pärjää, mutta ne junnaa suurin piirtein samalla vauhdilla, että uutta tulee niin kuin pienistä innovaatioista. Tämä verotus on vähän sellainen, että se on aina liian kallista tuo veron maksaminen maksettaessa, ja sitten saadessa sitä on liian vähän, että sehän on se ainainen tilanne. Aika moni kansalainen tuolla terveyskeskuksen odotushuoneessa sanoo, että
hän maksaa tämän mielellään ja vaikka vähän enemmänkin, jos vaan palvelu toimii. Mutta on selvää, ettei meillä ole korotuksinkaan varaa. Tämä progressiivisuutta ja sen kehittämistä niin kaipaisi. Hyvä. Nyt mä yritän vielä vähän kaivaa, vähän konkretiaa vielä tästä tuli. Ja sitten mä pyydän myöskin, muistutan vielä, että pikkusen vielä tiivistetään puheenvuoroja, mutta mä en saanut mitään säästölistoja. Mä en nyt usko, että mä lähden niitä kaivamaan. Mutta sen sijaan tämä työhän on sellainen asia, työllisyys on varmasti sellainen asia, mistä me kaikki ollaan ihan samaa mieltä. Tuskin siitä niin kuin kauheita eroja tulee. Että kaikki on sitä mieltä, että Suomessa jos olisi täystyöllisyys, mikä se hienompaa, joka tapauksessa työttömyysprosenttia saataisiin pienennettyä, työllisyysastetta nostettua, olisi hyvä asia. Mutta tässä tuli esille semmoinen, että työllistämisen esteitä pitäisi purkaa, erityisesti pienyrittäjältä. Nyt käsi ylös ne, jotka haluaa vastata ja sanoa konkreettisen keinon. Pien- tai isosta yrityksestä, millä niitä työllistämisen esteitä puretaan tai kannustetaan. Ja laittakaa vielä kädet ylös ne, jotka haluaa vastata tähän. Tähän haluaa vastata kaikki. No niinpä tietysti. Mites päin me lähdettiin? Nyt mä otan Raijasta, niin Raija saa aloittaa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä haluan selvennykseksi tässä sanoa, että kun puhutaan niin kuin pienistä yrityksistä, täällä ei ole kukaan vielä sanonut PK-yrityksiä. Että siis niin kuin P tarkoittaa alle 50 ja K sitten alle 250, että me puhutaan niin kuin jommasta kummasta. Eli yrittäjän kohdalla esimerkiksi se, että hän voisi työttömyyspäivärahan käyttää siihen. Ja sitten en ole kannattamassa mitään vuoden mittaisia koeaikoja. Eli siis niin kuin yrittäjän pitää miettiä se, että miten minä saan tästä ihmisestä, kun mä palkkaan, niin kaiken irti, eikä sitä, että kuinka nopeasti minä saan sen lempattua pihalle täältä. Et mun mielestä tässä on vähän niin kuin kieroutunut ajatusmaailmaa, että ensimmäisenä mietitään, miten mä pääsen eroon. Okei, mutta se konkreettisena esityksenä työttömyyspäivärahoja saisi käyttää. Joo, alkavalle yritykselle. Aloittavalle yritykselle. Aleksi. Joo, tämä on varmaan semmoinen, missä mulla on ainoana rohkeutta sanoa se, että mä en niin kuin näe sitä koeajan pituutta niin kuin ongelmana, jos maailma todella on niin, että tässä ei ole minkäännäköistä kahtia jakautuneisuutta tai kahdenlaista näkökulmaa ylipäätään tähän asiaan. Se, että jos sillä me pystytään lisäämään, näin mä uskon, työllisyyttä, niin mä oon valmis siihenkin ratkaisuun, eli koeajan pidentämistä, että en mä usko, että työnantajan ensisijainen ajatus on se, että hän haluaa työntekijästä eroon. Eihän hän palkkaisi työntekijää, jos tämä olisi se ajatusmaailma. Ja jos mä itse ajattelen työntekijänä omaa panosta, niin mulla ei ole mikään ongelma se, että työnantajalla on tämä vuoden irtisanomisoikeus ilman erityisiä perusteita. Mä en halua olla semmoisen työnantajan töissä, joka ei minusta pidä, joka ei mun työpanosta arvosta. Okei. Eli koeajan pidennys, ja oliko se vuosi sieltä se tarjous? No esimerkiksi vuosi, se on varmaan tämmöinen hyvä. Ei se kyllä siinä ajassa pitäisi jo varmaan ratketa, että onkohan meillä töissä vai ei? Niin vai ei. Okei, hyvä. Joo, mä sanon yhden. Tämä työajan lyhennys, 6 tuntia päivänä. All right. Keijo. Kun meillä on starttirahoja, niin kyllä varmaan niin, että tämä ansiosidonnainen tai yleensäkin työttömyystuki niin voisi toimia siinä muutosvaiheessa niin, että se voisi mennä työnantajalle. Tietysti määräajan. Nimenomaan hyvin pienissä yrityksissä. Okei. Ollipa. Joo, mä esitin tuossa jo aikaisemmin sen, että jos me helpotetaan ensimmäisten työntekijöiden palkkaamista, niin sillä me saadaan todennäköisesti aika nopeasti lisää työpaikkoja, koska se on monelle yrittäjälle suurin harppaus yrityksen perustamisen jälkeen ottaa se joku toinen. Mutta sitten on myös muita vaihtoehtoja, mitä voidaan miettiä, että koeajat nyt, no siinä voidaan ehkä pikkusen miettiä, mutta en lähtisi ihan mihinkään vuoden linjaan. Se täytyy kuitenkin säilyttää kohtuullisena, ettei tule kikkailua sitten esimerkiksi sillä, että ruvetaan ketjuttamaan pätkiä tai jotain muuta. Ja tässä sitten vielä voisi miettiä sitä, että kun meillä on yritykset maksaa yhteisöveroa, niin kannattaako sitä yhteisöveroa maksaa niin kauan, kun se raha on sisällä siellä yrityksessä, vai kannattaisiko se maksaa vasta sitten, kun sitä tuloutetaan sieltä. Tällä tavalla rahaa ohjautuisi yritysten kehittämiseen, ja se mahdollistaisi niiden kasvun, ja sitä kautta
ehkä jotain parempaa kuin nyt. Niin, että tässä on erilaisia vaihtoehtoja, mutta sitten yksi asia, mikä täytyy sanoa vielä, niin nollasopimukset kieltäisin kyllä. Se on sellainen, mikä taas toimii päinvastoin ja heikentää tällä hetkellä tilannetta työmarkkinoilla. Okei, ja vielä. Nollasopimukset kieltäisin kanssa. Toki ne voi olla jollekin opiskelijalle ihan mieleisiä, mutta sitten mun on ihan pakko sanoa tuohon koeaikaan. Mä en oikeasti voi ymmärtää, miksi sitä pitää pidentää. Työnantaja saa työntekijän 2 viikossa pihalle, ihan YT-neuvottelumenettelyn kautta. Eli se on mulla aivan käsittämätöntä, miksi sitä pitäisi pidentää sen takia sitten. On kuitenkin määräaikaisia työsuhteita voidaan tehdä sitten, jos työ on sellaista, että ei tiedetä jatkuuko se. Mutta sitten pienyrittäjän asemaa, niin sen ensimmäisen työntekijän palkkaamisen tekisin toki helpommaksi ja sen alvin alarajan noston. Ja sen myöskin, että työttömyyskorvauksella voisi aloittaa yrittäjyyttä. No niin, nyt löytyi konkreettisia asioita kuitenkin. Raija haluaa vielä kommentoida nopeasti. Mä haluaisin kommentoida tähän koeaikaan ja mitä on yrittäjien kanssa keskustellut tässä, niin monet yrittäjät olisi jopa tyytymässä 2 viikon koeaikaan, että siis niin kuin heidän mielestään pitäisi lyhentää tätä, eikä ottaa niin kuin vuotta. Onhan se aika löysässä hirressä, jos työntekijä roikkuu siellä. Ja sitten se, että mun mielestä nyt Aleksin kannattaisi kyllä Stubbillekin sanoa se, että kyllä koeajallakin pitää olla työsuhteen purulle perusteet, että sä voi niin kuin vaan, että tuut ja lähet. Ja omalle kohdallani sanoisin, että 26 vuotta oli Etelä-Karjalan keskussairaalassa eräällä lähihoitajalla tai perushoitajalla pätkätöitä. Niitä oli 300 harmaantunutta, kellastunutta työsopimusta, kun mä vein tuonne Superin toimistoon, niin kyllä mun mielestä 26 vuotta on kohtuullisen pitkä koeaika kuntasektorilla. No niin, siellä on jo ennätyksiä hipoa. Aleksi halusi vielä puheenvuoroa, ilmeisesti kertoa, mitä hän nyt pääministerille sitten välittää terveisiä. No joo, en mä varmaan tästä suoraan raportoi ainakaan, mutta siis tämä on tämmöinen niin aika värikäs aihe ja varmaan jakaa mielipiteitä. Ja mä luulen, että me ollaan aika samaa mieltä niin kuin itse asiasta, mutta lähestymistapa on vaan tavallaan erilainen. Jos tämä vuoden koeaika ei lisää työllisyyttä, niin ei missään tapauksessa. Eihän se, tässä kysyttiin konkreettisia keinoja, millä, ja kun ajatellaan, että valtaosa, siis jos kaikki meidän yksinyrittäjät palkkaisi 1 työntekijän lisää, niin meillä ei oikeastaan tämmöistä työttömyysongelmaa varsinaisesti olisikaan. Ja tämä on yksi niistä. Tämä ei varmaan itsessään auta sitä, mutta kyllä se tiedän kokemuksesta, että kun ensimmäinen työntekijä palkataan, niin se on iso riski pienelle yrittäjälle, joka jatkuvasti on siinä löysässä hirressä. Siinä vähän jaetaan sitten sitä pelkoa ja löysässä hirressä oloa. Ja siinä mielessä mä en näe sitä huonoa asiana. Mutta jos se on tehoton, niin sitten ei. Mutta kyllä mä seison tämän takana. Hyvä, että seisot sanojen takana, koska se on niin kuin, mun mielestä ihan oleellista, että tässä paneelissakin jo omaksuu tämän asenteen. Keijo ja sitten Olli-Poika vielä. Tatjanakin on vielä pieni. Mä olen huomannut, että jotkut työnantajat perustelevat sitä koeajan pidentämistä sillä, että on joitain työtehtäviä, jossa selviytyminen tai nähdään se selviytymismahdollisuus sitä työssä vasta hyvin pitkän ajan kuluessa. On tällaisia ihan tosissaan, mutta eihän se ratkea sillä, että koeaikaa pidennetään. Siihen on olemassa tietenkin normaalit työsopimuksen päättämismenettelytavat. Joo, se koeaika-asia varmaan on aika marginaalinen suhteessa, jos puhutaan kokonaistyöllisyydestä, mutta jos täällä on esimerkiksi TE-hallinnon tai Kelan ihmisiä paikalla, niin olisi kiinnostavaa kuulla myös yleisöltä, että minkälaisia näkemyksiä on esimerkiksi kannustinloukkujen purkamisesta. Eli jonkun verranhan on sellaisia tilanteita, jossa työnteko esimerkiksi osa-aikaisesti ei ole kannattavaa tai jostain muusta syystä jätetään sitten mahdollisuus käyttämättä, että pitäisikö meidän tukijärjestelmää ehkä kehittää uuteen suuntaan. Kyllä se sana jäi vielä sanomatta, mutta kyllä kaikki tiesi, että perustuloa kohti oltiin menossa. Mutta Tatjana tähän. Tästä koeajasta, niin ei todellakaan enempää. Kyllähän me ollaan nyt eletään semmoista aikaa, että nuoria työntekijöitä pomputellaan ihan miten sattuu ja miten halutaan ja ihmisarvo viedään silläkin lailla. Päinvastoin meidän pitäisi tukea nuoren työllistymistä ja nollatuntisopimukset heti pois. Ja sitten myöskin se, että olisi tämmöinen
tämmöinen hiljaisen siirron tieto siellä työpaikalla, että sitä niin kuin tuettaisiin sitä nuorta työntekijää tämän vanhemman työntekijän kautta, mutta nyt vaan käy niin, että nämä vanhemmatkin potkitaan pois ennen kuin ne ehtii sanoa mitään. Että tämä on mennyt ihan siis tämmöiseksi niin kuin työnantajan sanelupolitiikaksi mun mielestä, että nyt nykyaikana tämä työelämä. No. Ja siihen täytyy tulla muutos. No niin, nyt saatiin kuitenkin jo hyvää keskustelua ja vähän väittelyäkin panelistien kohdalle. Mä en ehkä koeaikaa avaa sen enempää, mutta pakko tietysti tässä virkani puolestaan todeta, että me ei hirveän paljon olla lämpeämässä sen kauhealle pidennykselle. Ja johtuen myöskin siitä, että meidän nähdäkseen niin se nykyinen 4 kuukautta riittää siihen koeajan tarkoitukseen, eli siihen, että siinä aikaan selvitetään, onko se työntekijä kelvollinen ja kykenevä siihen työhön, mitä tekee. Et siihen ei niin kuin normaalitöissä vuotta tarvita. Ja sitten tietysti kun katsoo tätä porukkaa, niin täällä iso osa on valtion virkamiehiä, joilla on 6 kuukautta se koeaika. Mutta mennään eteenpäin. Vielä yksi tämmöinen yleisluontoinen kysymys ennen kuin mennään vähän työelämän kysymyksiin vielä tarkemmin. Niitä nyt jo vähän tässä sivuttiin, mutta miten te näette julkisen sektorin roolin suomalaisessa yhteiskunnassa? Siitä on aika paljon keskustelua käyty ja nyt me lähdetään niin, että me lähdetään Keijosta ja lähdetään tänne päin, niin että tehdään kierros, niin että saadaan vähän tätä kierrosta, niin että ei ole aina se sama, joka viimeisenä saa sitten joko sanoa viimeisen sanan tai korjata, mitä jäljellä on. Julkinen sektorihan luo niitä edellytyksiä talous- ja elinkeinoelämälle, että se on hyvin tärkeä. Sehän on tietysti aina niin, että nimenomaan tämmöisenä lama-aikana keskustellaan julkisen sektorin suuruudesta suhteessa muuhun. Sitten se mittaustapa, niitä on monenlaisia. Lukasin teidän vaaliohjelmaa ja on hyvä, että pidetään yhdessä esillä niitä oikeita laskutapoja julkisen sektorin suuruudesta. Totta kai se nyt on, kun meidän talouselämä ei toimi täydellä teholla, vaan puolella teholla, niin verrattuna aikaisempiin aikoihin, niin suhteessa julkinen sektori on suurempi. Mutta kun mäkin muistan sen ajan, että valtiolla oli parhaimmillaan 220 000 työntekijää ja nyt se on alle 80 000. Tosin tilastokeskus laskee se vähän eri tavalla, mutta budjettitaloudessa näin se on. Niin onhan tämä maailma muuttunut siitä ajasta. Eikä valtion rahameno ole kyllä siitä yhtään vähentynyt, vaikka väki on vähentynyt. Varmaan on niin, että siinäkin aikana, kun minä olin töissä niin AY-liikkeessä, niin valtiolta poistettiin sellaisia toimintoja, joita ei olisi pitänyt poistaa. Tällainenhän se tilanne on, että kaikki ne toimet, että me pystytään niin kuin hyvillä lukemilla näyttämään julkisuuteen, että valtio toimii tehokkaasti, niin siihen kannattaa meidän yhdessä satsata. Hyvä. Tatjana. Joo, julkinen sektori on oikein vasemmistoliiton tai vasemmiston tämmöinen niin kuin lempilapsi. Kiitos kaikille, ketkä olette julkisella sektorilla. Nimittäin se on vaan niin totuus, että puhutaan yksityisestä sektorista mitä hyvänsä, mutta se julkinen sektori on kuitenkin se, joka niin kuin pitää ne palvelut niin kuin kuosissa. Ja sitten siinä on vielä se hyvä puoli, että niitä voidaan myöskin niin kuin aika demokraattisella tavalla vielä onneksi niin kuin kontrolloida. Että siinä mielessä niin tämä on aivan niin kuin ehdoton. Ja julkinen sektori on, niin kuin Keijo sanoi, niin just se mikä sitten niin kuin tämmöisessä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa myöskin niin kuin luo niitä työpaikkoja, koska niitä palveluita kuitenkin tarvitaan. Että se niin kuin pitää jollain lailla hengissä tätä kansantaloutta. Että ei enempää muuta, mutta hieno juttu. Okei. Aleksi. Siis minun mielestä meillä on erinomainen julkinen sektori kaiken kaikkiaan. Ja jos ajatellaan, mä näen varmaan, tai monessa osassa näyttää niin kuin hyvänä hallintona, ja mä pidän suomalaista hallintoa erinomaisena, ja virkamiehet on erinomaisia ja miltei lahjomattomia, jos näin voi ilmaista. Ja meillä kaikki toimii, vaikka ihan kaikki asiat ei järjesty niin kuin tuossa naapurimaassa, mutta kaikki toimii ja se on mun mielestä tärkeää. Ja olikohan Ylen ehdokasgalleria kautta vaalitentti, jossa kysyttiin, että onko julkisella sektorilla liikaa työntekijöitä. Ja jos muistan oikein, niin mä vastasin, että tuskin
tai suhteutettuna siihen työmäärään ja niihin velvoitteisiin, mitä julkisella sektorilla on. Ja tämä on yksi semmoinen, että tuossa puhuttiin työstä, kun mietittiin sitä, että millä Suomi nostetaan. Se on yksi keino, mutta myöskin mun mielestä se, että puretaan normeja ja kevennetään julkisen sektorin, tässä nyt puhun etupäästä niin kuin kuntatason asioista tai kunnallisen puolen jutuista, niin kevennetään sitä, eli tehtävien määrää voidaan vähentää. Ja jos vähennetään henkilöstön määrää, niin tiedän sen, että nykyinen suhde mennään monessa kohtaa kipurajalla jopa yli. Mutta tämä on niin yksi semmoinen näkökulma, että minä luotan meidän virkamiehiin, ja varmaan mitoitus on oikea suhteessa tehtäviin, mutta tehtäviäkin voidaan tarkastella ja luoda painopisteitä. Okei. Raija, ole hyvä. Joo, kiitos. Eli siis julkisella sektorilla käsitetään kunta ja valtio. Ja jos ajatellaan nyt teitä, kun te olette pardialaisia täällä ja valtiohallinnossa aika moni, niin miten meidän niin kuin poliisi ja verottaja ja Kela ja ynnä muut sitten niin kuin toimii? Itse olen tuolla 12 vuotta istunut Tampereen käräjäoikeudessa lautamiehenä ja kyllä on tuskallista, kuulkaa se, että miten niin kuin vaikeaa on tämä valmistautuminen siihen pääkäsittelyyn, että saadaan ihmisiltä niin kuin asiat, ja ne siirtyy ja siirtyy ja siirtyy. Sitten saattaa olla, että istutaan 6 päivää peräkkäin jotain samaa asiaa, ja 80 syytekohtaa on niin kuin ihmisellä. Eli siis miten toimii tämä sektori. Mutta kuntasektorin tunnen niin kuin paremmin oman työni kautta, ja voi sanoa, että kun tuo Aleksi mainitsi noista mitoituksista, niin kyllä täytyy sanoa, että meidän vanhustenhuolto on muun muassa alhaisen henkilöstömitoituksen takia, niin olette lukeneet varmaan viime päivinä, miten heitteellä vanhukset ovat. Ja me ollaan tehty Superissa valtavasti töitä sen eteen, että saataisiin vanhuspalvelulakiin henkilöstömitoitus. Nyt on nostettu myöskin esille tämä sosiaaliohjaajien lisääminen, eli me ei tarvita yhtään tällaisia Emilian kaltaisia lasten tapauksia. Ja kuntien roolin, niin kuin valtion roolin, te kysytte myöskin, molempien roolin tarkastelu pitkällä aikajänteellä, mitä tehtäviä kunnat tuottaa, mitä tehtäviä ne tekee, niin se on niin kuin merkittävä myöskin. Normien purusta sanoisin sen, että on hyvä, että normeja puretaan, mutta sosiaali- ja terveydenhuollon näin hoitoala-ihmisenä niin sanoisin, että me emme tarvitse yhtään valehoitajaa eikä valelääkäriä. Haluaisitko olla hoidettavana? Ei varmasti ilman julkista sektoria tämä yhteiskunta pyörisi. Meillä on kuitenkin niin terveydenhuolto kuin ihan arjen turvallisuus, poliisi, pallolaitos, puolustusvoimat, kaikki hyvinkin tärkeitä mitä jokapäiväisessä työssä. Mutta emme toisaalta sitten esimerkiksi työvoimatoimistonkaan palveluita haluaisi laittaa yksityiselle firmalle, eli ihan hyvä, että ne on tässä valtion hallinnassa. Se, mistä tietysti voitaisiin jotain karsia, on tämä byrokratia. Esimerkiksi kuulen omasta ystäväpiiristäni niin Kelan kuin työvoimatoimiston kautta, että ne työntekijät on aika pulassa siellä, kun joka päivä muuttuu toimintamalli ja taas seuraavana päivänä tulee uusi toimintamalli, kun tulee uusi pomo. Eli siellä puuttuu semmoinen jatkuvuus, joka aiheuttaa esimerkiksi sen, että ne työntekijät voi todella pahoin ja ovat todella väsyneitä. Okei, Olli Paaka. Joo, julkinen sektori on tietenkin selkäranka, joka toteuttaa yhteiskunnan määräämiä asetuksia ja huolehtii siitä, että yhteiskunta toimii ja pyörii ja että esimerkiksi sillä yksityisellä sektorilla on mahdollisuus toimia siellä yhteiskunnassa, että laillisuus toteutuu. Tietenkin tällä hetkellä nyt on ollut trendinä, varsinkin johtavat poliitikot on puhunut aika paljon siitä, että julkinen sektori olisi jotenkin paisunut tai jotakin muuta, mutta jos nyt katsotaan vaikka tätä valtion henkilöstön kehitystä, vaikka Pirkanmaalla, jossa se on puolittunut runsaan 10 vuoden aikana, kun samaan aikaan me tiedetään, että normiohjaus on kasvanut ja asetuksia on tullut enemmän, niin ei ole ihan epäreilua sellainen keskustelu julkisen sektorin työntekijöitä kohtaan, ja painehan siellä kasvaa koko ajan. Tästä normipurusta tuli puhuttua jo, niin siinä on sellainen pieni ongelma matkalla, että piru on niissä yksityiskohdissa, että se on helppo heittää ja sanoa, että lähdetään purkamaan normeja, mutta sitten kun katsotaan, että mitä normeja siellä on, niin varmasti on jotakin, ei välttämättä ihan kaikkea tarvita, mutta on myös paljon sellaista lupapolitiikkaa, joka on vaan pakko hoitaa tarkasti, koska hinta hoitamattomuudelle olisi liian suuri. Tai sitten näitä inhimillisiä kysymyksiä, että jos vaikka mietitään jotain lastensuojelua, niin se on päivän selvää, että se on syytä ollakin tarkkaan normitettua, muuten tulee tragedioita.
Julkinen sektori mahdollistaa yksityisen sektorin toiminnan ja ne voivat olla myös kumppaneina, mutta julkisen sektorin pitää olla tarkkana siitä, että ihan kaikkea toimintaa ei pidä edes ajatuksen tasolla lähteä ulkoistamaan, koska se herättää sitten kysymyksiä siitä, että kun julkinen sektori ei tavoittele voittoa, mutta yksityinen tavoittelee. Tiettyihin paikkoihin voiton tavoittelu sopii, toisiin ei. Hyvä. Nyt me on käyty yleispolitiikkaa läpi, kohta mennään työelämäkysymyksiin, mutta olisiko yleisöllä nyt tähän kohtaan kysymyksiä? Mielellään otetaan sieltäkin. Pekka, ole hyvä. Olen Pekka Ruokonen tuolta ELY-keskuksesta. Semmoinen tuossa nyt syntyi niitä 200 000 niitä uusia työpaikkoja. Kiitoksia teille. Näitä meidän nuoret tarvitsevat. Siellä oli paljon sellaisia, että mitkä on juuri tätä, millä me palvellaan itseämme, eli infran kuntoon laittoa, tällaisia. Yksi asia sitten, että millä me edistetään sitä, että ne uudet yritykset, mitä nyt te saatte aikaan, että niillä olisi myös sitä vientiä, mistä tulisi todellisuudessa tänne meille kansalle niin sitä rahaa ja siihen budjettiin sitten, että millä me voidaan niin tarjota niitä hyvinvointipalveluja myös kansalle. Okei, nyt me kuullaan siis tulevan Arkadianmäen viennin edistämisteot. Ja mistäs mä en ole vielä aloittanut? Onko mä aloittanut jo kaikista? Paitsi ihan ensimmäisen kysymyksen. Mä aloitan uudestaan usuuni täältä nyt sitten täältä päin. Nyt mä pääsin tähän mieliaiheeseen, eli Venäjän vientiin. Niin, äsken jo sanoin, että surullista, että sitä ei ole nyt oikeastaan, että kun nämä kaikki tilanteet on vienyt siihen, ja eihän se ole niin kuin meidän, ei Suomen eikä koko Euroopan eikä minkään etu, että tässä nyt niin kuin ollaan tällä lailla koko ajan, että se Ukraina-tilanne niin kuin vaikuttaa kohta jo kaikkeen. Mä vastasin siinä Ylen vaalitentissäkin siihen, että mikä on niin kuin Suomen suurin turvallisuusriski, niin mä sanon, että se on maailman talous, koska kohta kaikki niin kuin menee sen talouden kautta myöskin nämä poliittiset ja puolustuspoliittiset jutut, ja sitten tulee käymään niin kuin nyt meille on jo käynyt. Ja tuo viennin kehittäminen, siis kehitys tuonne kasvu Eurooppaan ja Aasiaan ja jopa Afrikkaan, niin se ei tapahdu hetkessä. Et se on niin surullista just, että nyt ne rakenteet olisi olemassa tähän Venäjän vientiin, niin nyt sitä ei sitten voida, että se niin kuin nostaisi sitä, siis tämä elvyttävä talouspolitiikka, niin se just näitä 1-2 henkilön yrityksiä, se pitää hengissä. Mutta sitten kun tulee se vienti, sitten kun ne on jo tehty, niin sitten ei olekaan siihen mennessä, pitäisi olla se vienti jo sitten, mutta kuka on niin viisas valtionpäämies, että se sanoo, että nyt loppuu tämä tämmöinen puhittelu, mitä nyt koko ajan niin tapahtuu maailmalla. Kukaan ei puhu asestariisunnasta, ei puhu maailmanrauhasta, muuta kuin koko ajan vain tätä. Okei, Keijo. Asiantuntijoita varmaan pitäisi vientiponnisteluihin lisätä. Monella yrityksellä, suuremmalla yrityksellä on hyviä kanavia ulkomaihin, ja voi olla, että sen kanavan kautta, jos siihen valtiovalta panostaa, niin löytyy sitten kanava jollekin uudelle pienelle yrityksellekin. Tämmöiset pitäisi kartoittaa, mutta sekä inhimillisiä henkilöstövoimavaroja että vähän rahaa, niin se varmaan tarvitsee. Olli Poika. Jälleen kerran tarvitaan monta osaratkaisua. Yritystukien kohdentaminen tietenkin mahdollisimman tehokkaasti. Tällä hetkellä siellä on jonkun verran perinteistä johtuvia rasitteita, joita kannattaisi miettiä uudelleen. Globaalien megatrendien tunnistaminen ja niihin vastaaminen, sen hyödyntäminen meidän tutkimus- ja kehitystyössä korkeakouluissa ja myöskin markkinointiosaamisen lisääminen korkeakouluissa niin, että saadaan tutkimusta jalostettua tuotteiksi aikaisempaa enemmän. Esimerkiksi vaikka väestön ikääntyminen länsimaissa on sellainen megatrendi, jossa suomalaisella osaamisella olisi tosi paljon annettavaa. Tai vastaavasti, kun kiinalaiset alkaa puhdistamaan kunnolla tai vähentämään päästöjään, niin siinä tilanteessa meidän cleantech-osaaminen voisi olla aivan avainasemassa. Et jos tämmöisiä Venäjän kaltaisia ailahtelevia naapureita, no niiden kanssa on elettävä, mutta meidän on katsottava tarvittaessa myös muualle ja löydettävä uusia paikkoja ja synnyttää myös uusia liiketoiminta-aloja. Otetaan esimerkiksi vaikka Suomen peliteollisuus, että se on vielä ihan pähkinöitä, että vain 2 miljardia vuodessa, mikä sekin on toki paljon, mutta jos me lähdetään yhdistämään
edistämään vaikkapa tätä peliteollisuuden osaamista siihen, miten edistetään aktiivista ikääntymistä maailmalla tai jotain muuta. Voidaan synnyttää ihan kokonaan uudenlaisia innovaatioita ja toivottavasti saada niillä tuloksiakin aikaa. Ja ennen kaikkea tämä lähtee siitä, että meidän pitää itse jalkautua sinne maailmalle. Meidän pitää olla kansainvälisiä. Se on kovaa työtä eikä siihen ole mitään yksinkertaista ratkaisua tarjolla. Että sinne pitää mennä. Okei. Joo, me yritetään kauheasti saada vientiä vetää ja sitten toisaalta suuryritykset vie tuotantonsa jonnekin tuonne halpamaihin. Tässä on ristiriita, mutta sitten ihan vaikka mennään pienyrittäjän tasolle, niin monen pienyrittäjähän on lähes mahdotonta saada niitä tuotteitaan myytyä ulkomaille. Heillä ei ole tietotaitoa, heillä ei ole kanavia. He tarvitsisivat jonkunlaista apua ja neuvoa siinä, vaikka jostain suuryrityksestä voisi olla heille yrityskummeja tai jotain muuta tämmöistä ihan käytännön toimintaa. Rai. Mä näkisin tässä on tullut nyt hyviä puheenvuoroja, mutta näkisin sen, että suomalaiset yritykset verkostoituu ja on myöskin viennin edistämistä, mutta näkisin myöskin toisinpäin, että kyllähän Suomeenkin on tullut yrityksiä, jotka haluaa just niin kuin Suomessa tehdä asioita. Että se on niin kuin tämmöistä vertaistukea ja sitten tämä markkinoinnin lisääminen, kyllä koulutuksissa pitää lisätä markkinointia, niin kuin Olli-poika sanoi, niin se on yksi selkeä asia. Että miten nuoret voisi lähteä niin kuin markkinoimaan. Onhan meillä ihan hyviä esimerkkejä näistä, että nuoret, niin kuin kaikki pukusuunnittelijat tai niin edelleen, niin lähtee viemään omaa yritystään ja markkinoimaan. Että välineitä ja keinoja ja verkostoitumista olisi mulla niin kuin sellaiset teesit. Okei, ja Aleksi vielä. No tuohon en malta olla vastaamatta Tatjanan kysymykseen, kun hän kysyi, että kuka olisi se valtionpäämies, joka vähän helpottaisi tätä hankalaa tilannetta muun muassa Venäjän suhteen. Itse toivon, että se on Putin, mutta aika näyttää. Ja joka tapauksessa uskon, että nämä nykyiset toimet, vaikka ne tietysti meille on valitettavasti maksanut, niin tulee kuitenkin halvemmaksi, sikäli kun niistä apua on, kuin joku muu vaihtoehto. Mutta kyllä näen, tässä nyt on tullut vähän samoja asioita useammalla panelistilla, mutta se, että vahvistetaan viennin ja matkailun edistämistä, se on markkinointia ulkomaille ja on totta, niin kuin Olli-poika sanoi, että meillä pitää olla jotain sellaista, mitä myydä, mutta myöskin se, että miten se myydään. Ja tässä mä näen, että esimerkiksi niin kuin valtiolla tai yhteiskunnalla, julkisella sektorilla on mahdollisuus niin kuin olla aktiivisena toimijana, jos ajatellaan kehittyviä markkinoita, missä meillä ei välttämättä vielä niin vahvaa asemaa ole, esimerkkinä vaikkapa Kiina, niin siellä on hyvin tärkeää, että kun vientiä edistetään, niin on tietty status, että pelkästään liikemies, tuommoinen valtuuskunta, jos näin voi sanoa, niin ei välttämättä toimi, vaan on hyvä, jos siellä on kaupunginjohtaja tai pormestaria tai ministeriä mukana ja tämän tyyppiset toimet esimerkiksi, ja otetaan sinne mukaan sitten pieniä yrityksiä, joilla on hyviä tuotteita tai erinomaisia aihioita. Kiitoksia näistä vastauksista. Mennään sitten vähän työelämän puolelle ja meitä paljon askarruttavaan näkökulmaan, mihin teidän mielipidettä kuultaisiin. Eli mitä mieltä te olette konsensuksesta tai ehkä oikeammin kolmikannasta? Onko se hyöty vai haitta yhteiskunnalle? Saanko mä aloittaa nyt? Ja muistutan sitten vielä, että tämä nauhoitetaan, eli toivon, että vastaatte samoin kuin vastaisitte sitten EK-vaalipaneelissa. Tai Suomen yrittäjien vaalipaneelista jossain muualla. Kyllä, en mä sitä epäilykään teidän rehellisyyttä, mutta muistutin nyt vaan kuitenkin tästä nauhoituksesta. Muistia vaan. Joo, mä voin aloittaa. Okei, no niin, Kirsi-Matti. Eli mä ihan ehdottomasti olen kolmikannan kannattaja ja en olisi valmis sitä luopumaan millään. Eli tämmöinen yksinkertainen lyhyt vastaus. No niin, se oli yksinkertainen ja lyhyt. Ja mennään nyt vaikka tähän suuntaan tällä kertaa, niin Olli-poika jatkaa siitä. Niin, poliitikon muistihan on tällainen, että se puhuu sitten vaan sitä muunneltua totuutta, niin kuin eduskunnassa sanotaan, silloin kun se puhuu mitä sattuu. Mutta joo, sanon samaa, minkä sanoin muistaakseni kauppakamarin tilaisuudessa, että kyllä kolmikanta on tärkeä osa suomalaista yhteiskuntarauhaa ja sopimista. Ja se on hieman kankea ja siellä ollaan välillä nähdäkseni puolin ja toisin vähän joustamattomia, mutta meillä ei ole parempaakaan ratkaisua tarjolla. Ja kun katsotaan ylipäätään
sopimista, niin kyllä tietyt perusasiat ja tietty minimitaso pitää valtakunnallisesti kyetä sopimaan. Paikallinen sopiminen on kaksiteräinen miekka. Se voi tuottaa hyötyjä jossakin, mutta toisaalta sitä on todella helppo käyttää työntekijän tilanteen heikentämiseen. Eli tässä sen takia kolmikanta on edelleen paikkaansa puoltava. Okei. Keijo. Olen kolmikannan kannattaja ollut ja sillä on saavutuksensa nimenomaan huonoina aikoina. Tatja. Kolmikannan kannattaja edelleen ja vahvasti. Ja vahvasti. No niin. Täällä on 3 kannattajaa ja 1, joka on kannattanut vahvasti. Aleksi. Minunkin muistini on valikoiva, mutta muistaakseni 2007 vaaleissa kysyttiin tätä samantyyppistä asiaa ja siitä näkökulmasta, että pitäisikö valtion roolia siinä vahvistaa. Ja silloin mä olin vahvistamassa sillä perusteella, että valtiolla voi olla paras ja objektiivisen näkemys asiaan kansantaloudellisesta näkökulmasta. Mä suhtaudun siis myönteisesti kolmikantaan, mutta mielestäni sillä pitää myös saada aikaan tuloksia, että se ei ole niin kuin itsetarkoitus, eikä saa olla. Ja tietyissä asioissa, ehkä tästä löytyy ero sitten OPPn suuntaan, että kyllä mä niin kuin näen erinomaisia puolia myöskin paikallisessa sopimisessa, että ylipäätään on sitä mieltä, että kaikkia asioita pitäisi voida tarkastella tapauskohtaisesti, eli aina tämmöinen harkinta on paikallaan, mutta en saa näppylöitä kolmikannasta. Noniin, Rai. Hyvä. Keskustan näkemys on tässä ihan selkeästi, että kolmikanta pitää olla ja sillä pitää jatkaa, mutta myöskin yrittäjien näkökulmaa haluttaisiin tuoda tänne enemmän ja siinä mä itse olen sanonut, että EK:n kautta varmaan niin kuin yrittäjätkin voisi tulla enemmän mukaan tähän, eli ehdottomasti niin kuin sopiminen ja kolmikanta on se, missä jatketaan, mutta en malta olla tähän paikalliseen sopimiseen sanomatta sitä, että se on saanut niin kuin tässä yhteiskunnassa semmoisen negatiivisen leiman. Työntekijöille tulee niin kuin mieleen, että aina sovitaan negatiivisesti, aina minulta viedään jotain, että kun puhutaan paikallisesta sopimisesta. Minä tiedän, että on sovittu myöskin toisinpäin. Ja samaten YT, 2 kirjainta on niin julmia, että ne jotain kauheata tarkoittaa. Kun yhteistoiminnallahan pitäisi myöskin kehittää vaikka ammattitaitoa ja koulutusta ja työelämää ja niin edelleen, että julkisuudessa ei puhuta niin kuin oikeasti siitä, mitä nämä tarkoittaa, vaan negatiivisesti. Mutta sitä mieltä mä oon tästä paikallisesta sopimisesta, että se ei saa olla sanelua, vaan se pitää olla yhdenvertainen puhelu luottamusmiesten ja työnantajan välillä. Ja voin ottaa tässä muutaman esimerkin, että kun meillä on isoja hoivayrityksiä, valtakunnallisia, niin kysyisinkin, että onko oikein niin, että rovaniemeläisen yrityksen työpisteen ihminen on luottamusmies, joka hoitaa helsinkiläisen yrityksen asioita, niin tuleeko tästä tasavertainen vuoropuhelu sen valtakunnallisen yrityksen kanssa? Minä olen sitä mieltä, että ei tule. Ja luottamusmiesjärjestelmän kehittäminen pitäisi saada ensin täysin kuntoon, jolloin tämä paikallinen sopiminen voisi lisääntyä. Ja se on niin kuin yhteiskunnassa tärkeää, mutta että myöskin positiivisesti niin kuin sopia, vähän paremminkin sopia, mitä niin kuin on olemassa. Tatjana oli ihan lyhyt. Ihan lyhyt, just, että aivan sama mitä Raija sanoi, että siis paikallinen sopiminen on hyvä silloin, jos se on niin kuin perustuu siihen pääsopimukseen, työehtosopimukseen ja se ikään kuin parantaa sitä tilannetta, eikä vaan huononna, koska nythän se on se kaiku just siinä, että se on huonontaa, että paikallisesti sovitaan aina niin kuin huononnuksiin vaan mennään, mutta että silloin se on hyvä, mutta se on se turva ja sitten just tämä luottamusmiesjärjestelmä plus sitten tietysti, että ihmiset kuuluu liittoon. Keijolla oli lyhyt ja sitten Aleksilla vielä lyhyt. Saadaan vähän keskustelua. Niin tuleeko paikallinen sopiminen erikseen kysymykseen? Ei tule paikallista sopimista erikseen. Haluaisin siitä jotain vielä. No niin, siitä vaan sitten. Mä kovasti kannatan sen, että käytettäisiin ne sopimuksissa olevat paikallisen sopimisen mahdollisuudet hyväksi. Mutta ei meillä työnantajatkaan näitä oikein tiedä välttämättä. Mutta sitten se asia, mitä työnantajat ei ole tässä keskustelussa huomannut, kun ne ovat puhuneet, että pitäisi työpaikalla sopia. Että jos sinne palkanmuodostuksesta, palkankorotuksesta
tulee elementtiä sopia työpaikalla, niin sehän tarkoittaa sitten myöskin sitä, että työrauhasta sovitaan samalla tasolla. Ei se voi olla niin, että Helsingissä sovitaan työrauha ja sitten sen jälkeen ruvetaan keskustelemaan palkankorotuksista työpaikalla. Okei, mehän neuvottelemme, tai te neuvottelette, mä en nyt enää viime aikoina ole vähän työnantajapuolella, kun on luottamushenkilö, järjestelyvaroistahan me on neuvoteltu niin kuin työrauhavelvoitteen alla. Ja usein kun tehdään tuposopimuksia, niin ei työrauha edes katkee. Mutta että jos niin kuin tosissaan tehdään rajuja palkankorotussopimuksia työpaikkatasolla, niin kyllä siihen kytkeytyy myöskin työrauha sitten. Ja tätä ei työnantajat ole vielä joko tajunneet tai eivät ole halunneet tuoda julkisuuteen. Sitten oli Aleksin lyhyt replikki vielä. Niin, ehkä tämä on vain tämmöinen korostus, joku saattoi sen ymmärtääkin siinä, mutta kun tämä on ollut tärkeä, tämä on historiassa ollut erittäin tärkeä elementti, siis kolmikanta meidän yhteiskunnan rakentamisessa, näinkin voidaan sanoa, niin mä toivon, että se näyttäytyy myös tulevaisuudessa, ja jos näyttää siltä, että sillä ei saada kokonaisuuden kannalta myönteisiä tuloksia aikaan, niin silloin täytyy kaikkea niin kuin pitää tapauskohtaisesti pystyä harkitsemaan. Eli se, että kyllä mä kolmikantaankin niin tiettyä tulosvastuuta odotan, että sillä voidaan saada positiivisia asioita Suomen näkökulmasta niin aikaan. Raija vielä. Ihan lyhyt kommentti tähän, että kyllähän niin kuin kolmikannassa on saatu aikaiseksi, esimerkiksi eläkeratkaisu tuli, pari viimeistä, meillä ei ole tuposopimuksia enää, kun EK-ihmiset alkaa saada niistä niin kuin jotain näppylöitä, mutta pari sopimusta kuitenkin on saatu niin kuin kolmikannassa sovittua, että kyllähän työntekijäjärjestöt ja meidän keskusjärjestöt ovat valtavasti tehneet työtä niin kuin sen asian eteen, tämän yhteiskunnan niin kuin pyörittämisen eteen. Ja kyllä kai se on niin kuin palkansaajajärjestöille ja työelämälle niin kuin myöskin sitten rauha olla, että ei tarvitse miettiä, että onko meillä laittomia lakkoja ja paljonko niistä sakkoja laitetaan ja niin edelleen. Että kaikkien pitäisi voida hyvin tässä yhteiskunnassa. No niin. Hyvä. Kolmikannan kannattajia täällä on vähän tulosvastuuta perätään ja olin kyllä sanomassa nyt vähän samaa kuin Raija tuossa, että kun tätä tulosvastuut kolmikannalta on perätty, niin tällä hallituskaudella on tosiaan pari erittäin mallikasta sopimusta saatu aikaan ja eläkesopimus, että sitten voi tietysti hallituspuolueiden edustajille, kaikille, jotka on istunut hallituksessa tällä vaalikaudella ja ehkä nyt soten myötä myöskin sitten opposition edustajille voi kysyä, että missä se eduskunnan vastuu sitten, tulosvastuu on tässä suhteessa. Mutta ei mennä siihen, tämä oli vaan nyt tämmöinen kevyt välipiikki. Jos ei tulosta tule. Niin, kyllä, joo. Niin, tämä on tietysti helppo vastata, että hallitus ja eduskuntahan on tulosvastuussa 4 vuoden välein, että siinä mielessä kyllä on ihan totta. No tässä jonkun verran nyt sivuttiinkin jo tätä työelämää ja siitä on aika paljon julkisuudessakin puhuttu ja voi sanoa, että aika moni puolue on vaaleissa niin kuin ilmoittanut, että suomalaista työelämää pitää uudistaa. Osa on ehkä joustavoittamisen kannalla, osa muuten vaan uudistamisen kannalla, mutta nyt mä peräisin teiltä taas sitten niitä konkreettisia asioita, että miten sitä työelämää pitää Suomessa uudistaa tulevalla vaalikaudella. Ja se taitaa olla nyt niin kuin Raija vuorossa aloittamaan. Niin puheenjohtaja, jos ajatellaan tätä sosiaali- ja terveydenhuoltoa, se on niin kuin minussa itsessäni olemassa ollut jo 40 vuotta, niin kyllä mä lähtisin siitä, että ensinnäkin niin työntekijöiden työhyvinvointiin pitää ruveta satsaamaan. Nämä hirveät määrät sairauspoissaoloihin, niin ne vie meidän kaikkien niin kuin veroeuroja. Johtamiseen pitää satsata. Mun mielestä tänä päivänä pitää olla niin kuin sellaista, että johtaja tuntee johtavansa sellaista joukkoa, joka niin kuin on asenteellaan, ammattitaidollaan täysillä mukana. Mutta se, mikä on tullut myöskin hoitoalalla esille, niin on se, että liian tiukat reviirierajat on henkilöstön välillä.
Siellä pitää käyttää kaikkien osaamista hyödyksi ja sitä ammattitaitoa pitää päivittää. Se tuli myöskin teidän tässä hallittuun palvelujen kehittämiseen, tämä ammattitaidon päivittäminen, että ihminen on käynyt koulutuksen 35 vuotta sitten ja sillä samalla hän yrittää mennä, eli elämä muuttuu kuitenkin. Sitten normien purusta on paljon puhuttu ja keskustalla on myöskin 101 tavoitetta siihen normien purkuun ja sieltä löytyy lisää vinkkejä. Sanoisin ihan näin niin kuin Kainuun korvesta, kun on lähtöisin ja olen ylpeä siitä, niin että pitäisi alkaa olla ihmisiksi siellä työpaikalla. Okei. Aleksi. Niin, kyllä mä niin kuin näen, jos ajatellaan sitä, että millä suurin vaikutus työelämässä ja työntekijöille, työilmapiiriin on, niin kyllähän se kaikki kulminoituu johtamiseen. Ja tietysti täytyy muistaa se, mulla on paljon hyviä viisauksia tuolta Puolustusvoimien puolelta ja tähän sopii yksi sellainen, että hyvä johtaja on myös hyvä alainen. Eli tämmöinen näkökulma, mutta valitettavan paljon meillä ongelmat johtuu työpaikoilla nimenomaan ongelmista siinä johtamisessa. Mutta syyllisiä ei välttämättä ole pelkästään johtajat. No niin. Syyllisiä ei ole välttämättä pelkästään johtajat. Okei. No mä listasin tähän nyt ihan äkkiä, tuli mieleen. Ensinnäkin tämä nuorten työntekijöiden asema, että se pitäisi saada niin korjattua, että niitä ei todella pidetä minään heittopussina, että nämä nollatuntisopimukset pois ja sitten nämä määräaikaisten työsopimusten jatkuva jatkaminen, se ketju niin kuin lopetetaan, että niitä vakinaistetaan ja sitten tämä vanhempien työntekijöiden asema, että niitä ei todella irtisanota tai sitten pistetä pois siinä vaiheessa, kun ne olisi kaikkein osaavimmillaan siellä. Ja sitten tuo eläkekatto näille, varsinkin nyt johtajatason ja päällikkötason, mutta siis johtajille ja ylipäänsä eläkekatto, että siellä niin kuin ollaan niin kuin tasavertaisempia myöskin tämän palkan suhteen ja ylipäänsä sitten palkkausasiat. Ja mä nyt vielä korostan nuorten työntekijöiden asemaa, että se on se meidän ongelma, se on saatava kuntoon. Keijo. Julkisella sektorilla niin kunnissa kuin valtiollakin on paljon hyviä esimiehiä, mutta niin se kuulkaa on, että jokaiseen työpaikkaan ei ole riittänyt hyviä esimiehiä. Mä luulen, että siinä meillä on kyllä kehittämisen varaa ja sellaista josta myöskin tehokkuutta saadaan aikaan. Mutta niin kuin huomataan, me ollaan aika yksimielisiä siitä, että myöskin se esimiehen alaisena oleminen vaatii aika paljon. Kyllä mä tiedän, että myöskin esimiehiä kiusataan. Ja se on ihan yhtä lailla kiellettyä kuin toisinpäin. Siinä meillä on semmoinen alue, mitä Raija tuossa sanoi aikaisemmin, niin kun on nyt 2,5 vuotta seurannut vähän lähempää kuntasektoria, kyllä meillä siellä on aika byrokraattista. Mä oon vähän ihmetellyt, että miten se meidän tämä terveyskeskussysteemi, eihän se tollaisenaan voi olla kovin tehokas, koska siellä joka päivä puhutaan siitä, että tuo työ ei kuulu mulle tai tuota työtä sinä et saa tehdä. Okei, niillä normeilla on ja koulutustasoilla pyritty siihen, että laatutaso on korkea. Okei, se on hyvä tavoite. Mutta tätä keskustelua mä väitän, että liian paljon käydään ja siihen menee aikaa ja sitten meidän asiakkaat siellä terveyskeskuksen luukulla vielä kuuntelee sitä, niin se ei edistä julkisen sektorin suosiota. Ihmisten lailla eläminen työpaikalla on tärkeää, mutta se on helppo täältä sanoa. Ei se ole näköjään niin helppo toteuttaa. Okei, Olli-poika. Joo, tämä oli hyvä, että tuli nämä alaistaidotkin mainittua. Se on asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Ylipäätään tiedolla johtamista, varsinkin suurissa työyhteisöissä pitäisi kehittää nykyisestä ja mahdollistaa myös henkilöstön osallisuutta erilaisilla kanavilla. Sehän tehdään onneksi jonkun verran jo nyt, mutta jos pitäisi joku ihan erillinen nyt sanoa, niin kyllä mä nostaisin ihan valtakunnallisesti epätasa-arvon työmarkkinoilla vielä esiin. Eli vanhemmuuden kustannusten jakaminen ruokkii tällä hetkellä palkkaepätasa-arvoa ja se ruokkii naisten heikompaa asemaa työmarkkinoilla ja se on varsinkin elelen juuri niitä vuosia itse tässä, jolloin tämä on meidänkin perheessä melko ajankohtainen kysymys. Niin lähtisin siitä, että tämä asia pitää ratkaista, jotta meillä on oikeasti yhdenvertaiset työmarkkinat. Ja
julkinen sektori on yleensä tässä ollut hiukan paremmin kunnostautunut, toki nykyisen lainsäädännön puitteissa kuin yksityinen, mutta meidän pitäisi tehdä asialle jotain. Joo, mä olen sitä mieltä, että hyvinvoiva työntekijä on kaikista tuottavin työntekijä, eli se työhyvinvointi on ihan se ykkösasia siellä työpaikoilla. Lisäksi tietysti palkkaus on sellainen, että palkalla pitää tulla myös toimeen, ettei tarvitse ruveta tekemään 2 tai 3 muuta työtä, että pärjää sillä. Ja silloin riittää myös sitä vapaa-aikaa, eli tänä päivänä monessa työpaikassa ja aloilla niin nuo työpäivät tuntuu ihan venyvän jopa ilmaista palkkaa, eli ihmisille jää myös siihen vapaa-aikaan huomattavasti vähemmän aikaa kuin ennen. Ja sitten tietysti mä olen sitä mieltä, että jokaisella on oikeus hyvään johtamiseen, ja tänä päivänä, kun se muutos on päivän sana, niin pitäisi panostaa myös siihen muutosjohtamiseen. Okei. Nyt mä vähän vielä... Puheenjohtaja, mietin, saanko sanoa vähän vielä lisää tähän? Kun... No nopeasti sitten, nopeasti. Nythän on puhuttu paljon tästä työurien jatkamisesta, alkupäästä ja loppupäästä. Niin mä herättäisin tässä niin kuin kysymyksen, että kun meillä on 450 000 työtöntä, niin miten sä paljon työurasi jatkat? Sitten on puhuttu myöskin siitä, että työaikaa pitää pidentää. Niin ihan vaan nämä teille tässä mietintään. Ja sitten tämä omaishoitajuus mun mielestä se, että tänä päivänä monet hoitaa läheistänsä, niin sitä joustavuutta siihen, että on mahdollista siirtyä tai siis osa-aikatyöhön esimerkiksi. Tässä tuli tämä työaika esillekin nyt ja siitä ajattelinkin seuraavaksi kysyä. Siitä on vähän ollut puhettakin, erityisesti ehkä julkista sektoria koskien on tullut erilaisia esityksiä varttipäivässä tai jotain muuta vastaavaa. Niin yleisesti ottaen niin työajat Suomessa liian lyhyet, sopivat, liian pitkät. Aleksi haluaa aloittaa sieltä selkeästi. Yleisesti ottaen, jos 40 tuntia työskentelee viikossa, niin eikö se aika ole sopiva määrä? Yleisesti ottaen. Mä vähän yllätyin nimittäin, kun on puhuttu sitä, että opettajilla on suhteellisesti paljon vapaa-aikaa ja naureskellaan, että kesällä opettaja ja talvella sitten asfalttitöissä. Kun me noita ympäristöterveydenhuollon taksoja tarkastettiin tuossa ja kaupunginhallituksen edustajana on terveyttä ja toimintakykyä edistävien palvelujen lautakunnassa ja rupesin sitten katsoa, kun korotus oli taisi olla tälle vuodelle, mutta viime vuonna se tehtiin se päätös, niin 45 eurosta 71 euroon per tunti. Ja se on kaupungille hyvä bisnes, koska esimerkiksi kun eläinlääkäri menee tai sitten ravintolaan tekee tämmöisiä hygieniatarkastuksia, niin se pitää niin kuin kattaa ne kaikki kulut. Ja mä sitten perehdyin siihen, että mikä siinä on pohjalla. Ja siellä on pohjalla se, että kun otetaan lomat, koulutus ja sairastaminen pois, niin laskennallisesti tämä ympäristöterveydenhuollon esimerkiksi eläinlääkäri niin tekee töitä vuodessa. Voi olla, että tulee päiväheittoja, tämä on suuruusluokkia, koska yleensä en kaikkea edes halua muistaa pilkulleen ulkoa, vaan isot linjat ja nyrkkisäännöt. Niin noin 180 päivää. Ja kuitenkin siis se laskennan perusteella oli 180 niin tehokasta työpäivää vuodessa ja 6 tuntia, oliko sitten 45 minuuttia vai taisi olla 6 tuntia 15 minuuttia per päivä. Niin se tulee yllättävän pieni tuntimäärä, kun ajatellaan, että kuitenkin palkka maksetaan yli 2000 tunnilta, niin se meni johonkin tuonne 1200 tuntiin vuodessa. Ja perusopetuksen niin kuin työpäivät vuodessa on 190. Ja tämä palkattava eläinlääkäri siis tekee 180 päivää sen 6 ja risat 6 ja 7 tunnin välein per päivä. Niin jos opettaja selviää 10 sairausolopäivällä vuodessa, niin hän yltää samaan. Eli se on täysin myytti, että opettajilla olisi enemmän vapaa-aikaa kuin muilla työntekijöillä. Ihan pohdintaan tämäkin. Tarkistakaa. Voi olla, että olen väärässä, mutta en usko. Okei. Mennään täältä päin. No, mä jo aloitinkin tässä silloin, sanoin muistaakseni se 6 tuntia, että se on se työaika pitää lyhentää, eikä vaan nyt puhutaan tästä pidennyksestä. Ja siis kun nythän ihmiset tekee niin kuin liian, omasta työkokemuksesta niin muistan, että se 37,5 tuntia viikossa ei riittänyt, varsinkin jos oli eri aika niin kuin viennin puolella, just että niin kuin siis aikaerot, niin siellä piti olla joskus ilta myöhäänkin jonkin asian takia, että siis
6 tuntia, niin silloin se samalla tulisi tämä työajan lyhennys, tulisi parempi niin kuin tämä työilmapiiri, olisi enemmän aikaa, eikä olisi sitä painetta eikä stressiä, mikä niin kuin ihmisiltä vie sen kaiken lopunkin siitä elämästä, kun aina vaan on se jatkuva paine. Ja sitten toisaalta se työllisyys. Se olisi niin kuin ongelma ratkaistu sillä. Tulisi työpaikka. Okei, eli lyhennetään työaikaa, on liian pitkät. Keijo. Alkuperäiseen kysymykseen, että työajat on sopivia. Niin hieno kuin se olisikin, niin jakaa työtä useammalle lyhentämällä työaikaa, niin mä valitettavasti arvioin tämän asian, että se ei ole poliittisesti realismia tänä päivänä. Meidän täytyy tämä talouspuoli saada ensin kuntoon, ennen kuin näitä etuja saadaan eteenpäin. Näin se taitaa niin kuin raaka totuus olla. Julkisella sektorilla kuitenkin nämä pitkät työajat eivät ole mitenkään erityisen lyhyitä. Esimerkiksi jaksotyö, joka on raskas työaikamuoto, epäsäännöllinen työaikamuoto. Se on pitempi kuin yksityisellä sektorilla, esimerkiksi teollisuudessa vuorotyö. Että se on aina muistettava. Okei, Olli-Poika. Esim. Tämä työajan pidentäminen esimerkiksi 15 minuutilla, mistä Tampereen kaupungillakin on keskusteltu, niin jotenkin koen, että se saattaa olla vähän silmänkääntötemppu, että ei se välttämättä sitä tuottavuutta ja sitä tosiasiallista työhön käytettyä tehokasta työaikaa nyt ihan valtavasti lisää. Päinvastoin se voi jopa aiheuttaa käänteisen ilmiön, motivoida tai epämotivoida ihmisiä, ja jolloin joudumme ojasta allikkoon, että olisin tällaisena aikana, kun muutenkin kuormitus kasvaa, niin vähän varovainen, enkä lähtisi tällaisia näpäytyksiä henkilöstölle kyllä laittamaan. Yleisesti, jos mietitään, niin positiivinen jousto ylipäätään yksilöllisesti niin sellaista kannattaa lisätä niillä aloilla, millä se on mahdollista. Toki tietty minimityömäärä pitää olla ihan, jotta ihminen tulee toimeen, mutta meillä on paljon ihmisiä, jotka voisivat tehdä töitä, mutta vähän vähemmän ehkä kuin sitä ihan täyttä aikaa. Toisaalta jotkut voi haluta tehdä enemmänkin. Ja tällä hetkellä meillä on polarisoitunutta muutenkin, että meillä on sellaisia ihmisiä, jotka tekee valtavasti töitä ja sellaisia ihmisiä, jotka odottaa, että saisivat töitä. Että jotenkin tämä asia pitäisi ratkaista, mutta summittainen työajan lyhentäminen, se kuulostaisi ihan houkuttelevalta, varmaan itse kullekin nopeasti ajateltuna, mutta en usko, että se olisi tässä kohtaa realismia, enkä usko, että se tuottaisi meille välitöntä hyötyä, että se sitten heikentäisi ihmisten ostovoimaa jotain muuta, koska palkkataso lähtisi siinä mukana. Okay. Kirsi-Maarit. Joo, mun mielestä työaika on tällä hetkellä ihan sopivalla tasolla. Ja samaa mieltä tuosta Tampereen kaupunginkin asiasta, että mä en usko, että se tehokkuus lisääntyy 15 minuutilla. Se aiheuttaa protestia enemmänkin. Mutta se, että käytännössä se työaika ei monellakaan alalla ja monessakaan paikassa ole se sun työpäivä. Se on se sitten se 40 tuntia tai 37,5 tuntia viikossa. Eli me ollaan, ainakin olen itsekin sähköpostissa, puhelimessa, luen niitä puheluita tai luen sähköposteja vastaan puhelimiin myös vapaa-ajalla. Kukaan ei maksa mulle siitä, eli olen vähän tyhmä ehkä siinä itsekin. No niin, sitten Raija. Mutta sinähän olet sitoutunut työhösi. Aleksi heitti tuossa vähän huumoria, täytyy sanoa, että asfalttia kuule talvella nuo opettajat laittaa, niin ei mun sisareni, joka on tuolla lukiossa opettaja, niin kyllä asfaltoi talvella, että meni just niin kuin väärinpäin sulla tämä. Mutta se on mun haave. että siis kouluun kesällä. Jos otetaan vaikka sosiaali- ja terveydenhuollon ala, niin jaksotyömääräykset tulee nyt voimaan kesäkuun alusta ja siellä on työaika se 114,45. Ja valitettavan paljon meillä tänä päivänä tehdään hoitoalalla, varsinkin vanhustenhuollossa. Tehdään 2 vuoroa peräkkäin. Ihmiset sairastaa, ei oteta tai ei ole mistä ottaa sijaista. Meillä on yli 100 kuntaa, jotka painiskelee nyt taloudellisissa vaikeuksissa ja nämä superilaiset maksaa sitten, hoitajat maksaa ja me ollaan laskettu, että jos sä kerran 3 viikossa teet tämmöisen harmaan ylityöpäivän, siis aamuvuoron jälkeen teet vielä iltavuoron, etkä saa siitä sopimuksen mukaisia korvauksia, sinä menetät vuodessa 1 kuukausipalkkasi. Että sitten kun pää alkaa harmaantua, niin sit voi miettiä Koukkuniemessä, että annoinpahan tällekin talolle nyt sitten kuule elämässäni vähän lisää liksaa, kun tei harmaata ylityötä. Eli me ollaan haettu näitä palkkasaatavia aika paljon ja aika isoja summia. Siis siinähän on 5 vuotta mahdollisuus niitä sitten hakea.
että kannattaa miettiä, mitenkä on. Eli siis minä en ole, eikä keskusta ole niin kuin työaikaa pidentämässä. Ennen kaikkea pitäisi saada kaikki töihin. Nyt oli ihan lyhyt, Tatjana. Ihan lyhyt, että siis tämä työajan lyhennys on nimenomaan se, että sitten sitä työtä riittäisi kaikille. Ja jos ei sitä koskaan oteta semmoiseksi tavoitteeksi, tässäkin, että se on ihan hyvä, mutta otetaan se tavoitteeksi, silloinhan siitä tulee. Se on niin kuin yhteinen tavoite kaikilla, koska se parantaa työelämän laatua ja ihmisten elämänlaatua. Keijo vielä. Täytyy muistella vanhoja asioita vuonna 1994, kun kesken vuotta valtion henkilöstöbudjetista piti leikata 4% pois. No, siinä oli erilaisia tapoja. Yksi erikoinen tapa oli Rajavartiolaitoksessa. Siellä tehtiin 3 ylimääräistä talkoopäivää. Talkoolla työnteko on tietysti ihan mielenkiintoinen noin niin kuin lähtökohta jo muutenkin. Silloin on tehty 90-luvun alussa paljon muutakin, ei mennä niihin nyt tässä yhteydessä. Mäkin olen kuullut muun muassa kesätyöajan poistamisesta aika paljon. En ole ollut osallisena siihen, mutta mennään eteenpäin. Minä olen ollut. Niin, ei laita Keijoakaan nyt tilille siitä hommasta. Äsken tosiaan puhuttiinkin vähän tasa-arvosta. Eilen vietettiin kansainvälistä naistenpäivää ja voi sanoa, että tasa-arvo on meille hyvinkin tärkeä keskeinen teema palkansaajaliikkeelle yleisesti ja kyllä Pardia voi todeta, että on pitänyt sitä esillä kaikilla foorumeilla, mutta mikäs teidän näkemys on? Meillähän on edelleen varmasti tässä jo osittain sivuttiinkin sitä, että erilaisia tasa-arvoon liittyviä ongelmia, muun muassa perhevapaiden epätasainen jakautuminen, se, että edelleen naisen euro on se 83 senttiä ja niin edelleen. Mutta mitkä on tasa-arvon kannalta, nimenomaan siis nyt jos puhutaan sukupuolten välisen tasa-arvon kannalta, niin suurimmat ongelmat Suomessa tällä hetkellä ja sitten tietysti kun te olette päättäjiksi matkalla, niin ratkaisuakin haetaan, eli mitä näille ongelmille pitäisi tehdä. Ja tehdään nyt niin, että kuka se on vähän aikaa saanut aloittaa? Onko joku? No niin, Raija aloittaa. Kiitos. No ensinnäkin suomalainen työhän on jakaantunut naisten töihin ja miesten töihin. Me ollaan muun muassa oltu Superissa muun muassa tämmöisessä Sote-man hankkeessa, eli sosiaali- ja terveydenhuolto on miehiä. Eli lähihoitajakoulutuksen myötähän on lisääntynyt miesten määrä niin kuin hoitotyössä, eli tämä jakaantuminen miesten töihin ja naisten töihin. Sitten meillä on ollut jo Matti Vanhasen hallituksohjelmassa tämä samapalkkaisuusasia, ja minä näkisin, että sitä pitäisi niin kuin jatkaa. Se ei ole vaan toteutunut, siitä on jo 10 vuotta siitäkin jo aikaa, että tällä vauhdilla se poistuu vasta puolen vuosisadan kuluttua. Ja epätasaisesti jakautuva lastenhoito. Minä tietysti, kun olen yksinhuoltajana hoitanut mukulla, niin ei ole ollut niin kuin jakoa. Silloin kun minä olen lapseni tehnyt, niin silloin tuli puolen vuoden äitiysloma, eikä mitään hoitovapaita ollut. Että mä oon jo sen verran maailmaa nähnyt. Sitten myöskin tulevaisuudessa, niin kun iäkkäitä hoidetaan, niin ne on monta kertaa naisten vastuulla. Ja sitten lasten tekeminen, että tänä päivänähän niin kuin nuoria naisia varsinkin, niin työnantaja saattaa kysyä, että onko tässä ajatus perhelisäykselle sulla, niin kuin sellaista ei saisi työhaastattelussa kysyä. Mutta että 50 nainen on, niin kuin täällä on tullut kyllä esille, että on vähän syrjintää, mutta että kyllä minulla on sellainen kokemus, että se on niin kuin tämän päivän työelämän pelastaja. Se ei ole yhtään kertaa sitten niin kuin missään niin kuin lastenhoitovapaalla. Sitten isien perhevapaiden käyttäminen ja vanhempainvapaiden jousto. Se on niin kuin ihan hyvä. Ja mä näkisin, että nyt kun mainitsin sen, että se on ollut hallitusohjelmassa, niin kyllä seuraava hallitus voisi niin kuin tätä myöskin veroporkkanoilla niin kuin lisätä. Että se on niin kuin suuri yhteiskunnallinen kysymys, että naisten uraputki ei katkea lastentekoon. Minä ainakin niin kuin toivon, että lapsia tehdään, kun tässä iässä ei voi muuta kuin mummuksi tulla, että nuoret tekisi. Mennään nyt sieltä päin, niin Aleksi voi jatkaa. Niin siis suurinta ongelmaa kysyttiin. Tasa-arvon kannalta suurimmat ongelmat no, ja kyllä se on ehdottomasti se, että ainoastaan naiset synnyttää.
että jos tätä ongelmaa ei olisi, niin ongelmaa ei olisi. Mutta No, se, että onko mulla poliitikkona siihen jollain lailla niin kuin mahdollisuuksia puuttua, niin keinot on suhteellisen heikot ainakin tällä tietämyksellä. Amerikassa imettävätkin kyllä. Joo, mutta siis varmaan tähän liittyvät kuviot ja niitä, kuinka niitä sitten ratkotaan ja millä hilataan sitä 83, jotain senttiä lähemmäs sitä miehen euroa. Sinällään jos mennään yksityiselämään, niin mä tykkään, että on miesten ja naisten töitä, koska mä en viihdy keittiössä. Meillä miesten töihin kuuluu muun muassa pyykkääminen, että mä en sillain niin kuin en ole niin pahoillaan sen tyyppisistä. Toki vaimo saa ne pyykitkin hoitaa, jos haluaa, ja joskus mä voin jonkun ruuan vääntää, mutta päästäänkö me tällä liikkeelle? Päästään liikkeelle oikein hyvin. Nyt tuli oikein rehellisen kuulosta puhetta kaiken lisäksi. Onko se poikkeuksellista? Ei ole poikkeuksellista, mutta nyt tuli konkreettisia asioita ja ihan oikein aidon kuulosta puhetta. Hyvä näin. Mennään Tatjana. No niin, mä pääsen näin Aleksin jälkeen. Aika kevyt oli mun mielestä tämä, mutta meillä on toi 6+6+6 vasemmistoliitolla se tavoite, eli siis tämä vanhempainvapaa, että se käyttää isä, äiti ja sitten kolmas kuukauden jakso on sitten yhteisesti heidän sopimansa. Ja sitten tämä palkkaus on tietenkin se kaiken A ja O, sehän on se epätasa-arvon asia. Ja se on taas työmarkkinakentän asia, tai kolmikannan asia. Ja kun siellä on niitä miehiä aika paljon, niin sitten se taas menee vähän taas sillä että no on ihan hyvä asia, mutta mitenkäs tässä nyt sitten. Mutta siis se on todella niin kuin se kaikkein A ja O. Ja sitten tämä lasten päivähoito, lapsilisät, yksinhuoltajien asema, kaikkihan se on niin kuin lisää tasa-arvoa, kun yksinhuoltajien asema esimerkiksi parannetaan siitä, että kun nyt ollaan köyhyysrajan alapuolella monet perheet ja ei tulla toimeen, niin sehän on ihan siis törkeetä suoraan sanottuna. Että kyllä me aika kaukana ollaan tasa-arvosta tässä. Okei. Keijo. Varmaan asenteessakin on vähän vikaa. Tämä palkkatasa-arvo tai sen puuttuminen näyttää olevan esteenä monelle muullekin uudistukselle, että sille varmaan niin kuin ensiksi pitää tehdä jotain. Nyt meillä on esimerkiksi valtiolla ja on muillakin aloilla alkaa olla sellaisia palkkausteknisiä palkkausjärjestelmiä, että niiden avulla tämä saman työn ja sama-arvoisen työn palkkavertailu voidaan tehdä. Mä toivon, että niitä käytetään hyväksi työpaikoilla, että ainakin se syy niin kuin poistuisi. Se, että työmarkkinat on jakautunut, niin se on jo sitten vähän vaikeampi asia ja AY-liike yksistään ei pysty sitä eikä poliittinen voimakaan yksistään niin kuin muuttamaan. Olli Poika. Joo, no epätasaisesti jakautuvasta lastenhoidosta en sano mitään, kun istun täällä paneelissa, kun voisin olla auttamassa kotona, mutta joka tapauksessa lähtisi siitä, että ylipäätään tällaiset stereotypiat, mitkä liittyy sukupuoleen työmarkkinoilla tai sukupuoliin, niin niitä pitäisi pystyä purkamaan. Ei ole olemassa naisten tai miesten tai kenenkään mukaan töitä, on vain töitä ja ihmisiä, ja pitäisi lähteä siitä liikkeelle. Nostaisin kuitenkin tämän nuorten naisten aseman työmarkkinoilla erityisesti edelleen. Tässä se tuli aikaisemminkin jo esiin, mutta se voidaan helposti, tai me voidaan parantaa tilannetta vaikuttamalla siihen, miten vanhemmuuden kustannukset jaetaan työnantajien kesken. Ja voin kuvitella, että on myös työntekijöiden edunvalvontapuolella järjestöjä, jotka ovat niin sanotusti miesvaltaisten alojen edustajia, jotka eivät innostu siitä, että lähdetään vanhemmuuden kustannuksia jakamaan. Että siitä täytyy pitää kovaa meteliä. Ja tämä yrittäjäriski, joka liittyy tällä hetkellä siihen, että kun työllistät jonkun, niin se voi olla vaikka pienessä yrityksessä aika kova paikka, että jos sulla on vaikka 2 työntekijää ja sitten napsahtaa vanhemmuuden kustannukset siihen tilanteeseen, niin siinä voi olla leikki kaukana. Ja tämä on hirveän helppo uudistus tehdä. Se vaatii yksinkertaisen lakimuutoksen, ei mitään muuta. Tämä ei tuota lisää byrokratiaa yhtään mitään. Meidän pitää vaan eduskunnassa kyetä asia päättämään. No niin, jälleen
Eli mä olen sitä mieltä, että suurin ongelma on tietysti se, että samasta työstä pitää maksaa sama palkka sukupuolesta, iästä tai mistä muusta riippumatta. Minulla on itsellä ollut aikanaan luottamusmiesaikana jopa semmoinen tapaus, että meitä on ollut osasto, missä on ollut paljon naisia ja yksi mies, ja tämä mies sai vähintään palkkaa. Eli hän teki siitä liitolle sitten kantelun, ja millä hoidastiin se asia. Sitten yksi asia, millä pitäisi asioita saada kuntoon, oli, että naisia pitäisi saada myös enemmän johtopaikoille. Että se on selkeästi, naisia on aivan liian vähän yritysten johtopaikoilla. Mutta sitten tästä perhevapaiden pakkojaosta, niin siihen mä en lähtisi millään. Eli mun mielestä perheiden täytyy itse saada valita, että kuka on kotona ja kuka ei. Kustannukset voidaan silti jakaa. Kyllä, kustannukset voidaan silti jakaa, kyllä. Okei, tasa-arvokin on suurin piirtein nyt. On siinä vähän hommaa. On siinä vähän hommaa jäi vielä, ei tässä paneelissa ei ratkaistu sitä asiaa. Se on todella iso yhteiskunnallinen asia ja monitahoinen, monisyinen asia toki monelta osin. Tuossa jo ajattelin sitten kysyä teiltä tämmöisen trivia-kysymyksen, että paljonko valtiolla on henkilöstöä tällä hetkellä, mutta Keijo ehti siihen jo vastatakin, että tällä hetkellä on alle 80 000, noin 78 000 taitaa olla viimeisin luku, jossa on tosiaan alaspäin tultu 90-luvun alun 220 000. Toki siinä pitää muistaa, että iso osahan siitä johtuu liikelaitostamisesta, yhtiöittämisestä. Siellä on lennät- ja puhelinlaitosta ja VR ja postia ja sun muuta, mistä on isot, ja yliopistot nyt viimeisempänä 2010 alusta, mutta myös väki on muuten vähentynyt. Mutta meillä on semmoista tutkimustietoa, että tämmöinen Eurofund 2012 tutki työelämää Euroopassa ja totesi, että suomalaisissa yrityksissä työelämää on uudistettu kaikkein eniten tai myllerretty, organisaatio-uudistuksia tehty kaikkein eniten. Ja sitten kun me katsotaan kotimaisia tutkimuksia, niin valtionhallinto on se, mitä on uudistettu ja myllerretty kaikkein eniten viimeisen 10 vuoden aikana. Mun täytyy sanoa, että meidän jäsenistö alkaa olla vähän väsynyt tähän jatkuvaan muutokseen. Ja jos katsoo nyt vaikka avit ja elyt, niin perustettiin 2010 ja nyt niitä ollaan jo miettimässä, että mitä niille tehdään. Ja ei tavallaan saada semmoista, voisi sanoa, että hetken rauhaa, vähän semmoinen fiilis on, että päästäisiin tekemään niitä töitäkin. Niin kertokaas mulle, miten te uudistaisitte valtionhallintoa tulevalla vaalikaudella. Mitä pitäisi tehdä, pitäisikö tehdä jotain vai miten mentäisiin? Ja nyt mä annan Keijon aloittaa. Tässä kun on jotenkin tähän sote-asiaankin joutunut mukaan ainakin seuraamaan läheltä, niin tullut mieleen, että kun vuonna 1996 lakkautettiin silloiset läänit, niin se taitaisi olla ihan hyvä aluerakenne tänä päivänä. Okei. Mennään sinne päin, niin Olli. Joo, toki valtionhallinnossakin on monta erilaista yksikköä ja monenlaista toimintaa, mutta varmaan siis tärkein asia on se, että muistetaan antaa myös sitä työrauhaa, että se on aivan kohtuutonta tehdä uudistuksia uudistusten perään ennen kuin ehditään analysoida kunnolla edellisten uudistusten vaikutukset, että tällainen paniikkiratkaisujen käyttäminen, se tuntuu kohtuuttomalta ja meillä on oma pieni esimerkki siitä Tampereen kaupungilla, joka nyt pelkästään tällä valtuustokaudella ensin on analysoitu tämä kuntarakennekysymys ja sen vaikutukset organisaatioon ja melkein lähdetty toteuttamaan sitä, mutta sitten tulikin sote-uudistus ja lähdettiin mylläämään sieltä puolelta. No kappas keppas sitten sote-uudistuskin meni puihin ja nyt sitten tehtiin vielä meidän oman toimintamallin arviointi ja uudistus, josta tänäänkin 3-4 tuntia istuttiin ja pohdittiin, että sitä on tietenkin helppo sieltä jostain neuvottelupöydästä katsoa, mutta miltä se kaikki näyttää sille henkilölle, joka menee töihin ja tekee sitä uransa siellä jossakin osana kaupungin sitä organisaatiota, ja se on kohtuutonta. Ja sama kun katsotaan vaikka elyjen tilannetta tällä hetkellä, että kymmeniä miljoonien leikkauksia ja samaan aikaan se organisaatio vedetään äkkimuutoksilla aina uuteen kuosiin, niin se on päivänselvää, että siinä ihmiset väsyvät ja siinä säästöt jäävät paljon vähäisemmiksi, koska se kuormittaa ihmisiä liikaa. Okei, Kesimo. Joo, eli just niin kuin aikaisemminkin sanoin, että se kokoaikainen ja jatkuva muuttaminen, eli ei ollenkaan katsota, mihin se muutos johtaa, oliko se hyvä vai huono, eli taas tehdään uutta muutosta muutoksen perään, eli vähän hillittäisiin niitä ja annettaisiin ihmisille työrauhaa. Raija. Jos vertaa kuntien tilannetta
esimerkiksi Paras-lain mukaan ja kuntaliitoksia ja yhteistoiminta-alueiden muodostamista ja sitä myllerrystä ja vertaa niin kuin valtion hallinnon myllerrystä, niin ihan samat asiat nousee esille. Henkilöstö on aivan sivussa, ne tekee siellä perustyötänsä ja miettii, mitähän nuo johtajat tuolla kabinetissa miettii. Eli liian ohueksi on jäänyt se henkilöstön mukaan ottaminen muutoksen tekemisessä. Et meillä on vaan niin kuin vähennetty ihmisiä. Ja sitten mä luin oikein tarkkaan tämän teidän pumaskan, kun otin netistä sen, niin mua ihmetytti se asia, että henkilöstökulut, kun on vähentynyt 216 miljoonaa euroa, niin 500 miljoonalla on ostettu konsulttipalveluita. Niin jotenkin mua niin kuin hämää se, että kuitenkin tälle palvelulle on niin kuin tarvetta. Joku konsultti tulee niin kuin sanomaan. Sehän on sama niin kuin kuntasektorilla, että siellä on yksi konsulttifirma, joka kiertää pitkin Suomea ja sanoo, että näin teidän pitää tehdä. Ja kunnanisät, niin kuin, että kun rahat ei riitä, niin varmaan näin pitää tehdä. Eli henkilöstön mukaan suunnitteluun ja kyllä täytyy sanoa, että kuntasektorin esimiehet ja johto on ihan ymmällänsä tässä kauheassa vauhdissa. Ja minäkin olen niitä tavannut aika paljon. Ne sanoo, että ei me tehdä tässä nyt mitään, kun me odotetaan, että se sote tulee. Sitten tehdään vasta. Eli kehittäminen pysähtyy tässä myllerryksessä ja vie liian paljon energiaa työntekijöiltä ja johdolta. Okei, Aleksi. Niin, varmaan monikin viisas on niin sanonut, mutta joltain niistä on sen kuullut, että oikeastaan ainoa pysyvä on muutos. Ja tämä kuuli jo 90-luvulla. Ja varmaan maailmassa näin oli, eli tietyllä tavalla se kuuluu tähän nykypäivään. Meidän maailma muuttuu ympärillä ja jos me ei jollain tavalla muuta mukana, niin me jäädään niin kuin maailman matkasta, mikä jo jossain määrin ehkä näkyy. Mä en sinällään ole mikään tämmöisten isojen muutosten kannattaja, kokonaisuusratkaisija. Mun mielestä tämä oli hyvä esimerkki, tämä ostopalveluesimerkki tuossa, tai vielä lähempää tämmöinen yksittäinen esimerkki oli se, kun Aamulehti vähän kuittaili tuonne Turun suuntaan, kun oli kumitettu joku väri toisenlaiseksi vaakunasta ja siitä oli lasku 40 000 ja tilaaja oli unohtanut, niin meillähän on tämmöinen, ei graafikko, vaan heraldikko, niin ihan omasta takaakin, että nämä on niin kuin tietysti huonoja esimerkkejä ja toivottavasti edusta sitä valtavirtaa, mutta että tämä täytyy niin kuin huomioida. Toisaalta mä olen itse huomannut sen, että kun saavuttaa jonkun aseman, missä voi asioita muuttaa, niin sitä on vähän tapana niin kuin miettiä, että miten tämä voisi tehdä paremmin. Ja sitten ehkä matkan varrella huomata, että hetkinen, että tähän suuntaan, minkä mä nyt tätä muutin, niin tämä oli lähtökohta 10 tai 20 vuotta sitten, riippuen tietysti sitä organisaation koosta, mutta että kyllä tämä varmaan näin menee ja esimerkiksi puolustusvoimien kehitystä kun on seurannut, niin se on tietynlainen spiraali, joka toistaa itseään, koska ihminen haluaa ehkä sitten luontaisesti niin jättää oman sormenjälkensä siihen organisaatioon, mitä kulloinkin johtaa. Mutta on totta, että on välillä aika hengähtää, mutta jatkuvasti täytyy olla valmis ja pohtia niitä muutoksia. Ja se, että ehkä on hyväkin niin, että työntekijät saa tehdä sitä perustyötä, ettei tarvitse itse osallistua vielä siihen. Toisaalta mä uskon niin, että jos lähdetään jotain kehittää, mä sanon tämän tarkoituksella vähän provosoiden, tietää tämän toimintaympäristön, missä nyt ollaan täällä, että kun jotain kehitetään, niin minä luotan työntekijöihin jopa sen kehittämisessä enemmän kuin työntekijäjärjestöihin. Okei. Sitten Tatjana oli vielä. No, tämä on ainakin se, että tämä on ollut hirveän nopeata se muutos ja se on vaikuttanut jokaisen teidän, ketkä toimitte valtionhallinnossa, niin varmaan siihen työympäristöön ja sen työn tekemiseen. Ja se on taas aiheuttanut sen, että se ilmapiiri on varmaan heikentynyt. Että se on niin kuin ihan se sama nyt, mitä on yksityisellä sektorilla tehty jo vuosikausia, niin sitten nyt kauhealla kiireellä sitten tehdään valtionhallinnossa. Että ei se ole hyvä. Että se pitää, niin kuin muutoksiahan pitää aina tehdä, mutta mun mielestä ne pitäisi ne muutoksetkin nyt tässä vaiheessa niin kuin jo hiljentää vauhti ja katsoa, että mitä siellä on hyvää ja ottaa se. Ja jos siellä on siellä vanhassakin jotain hyvää, niin jättää se. Et nyt on ilmeisesti tehty niin, että on vietetty koko niin kuin ihan ympäri, ainakin joissain tapauksissa, niin että ne vanhat hyvätkin on sitten mennyt siinä mukana.
kaiken tärkeintä on just tämä tämmöinen niin kuin henkilöstön mukanaolo ja henkilöstön kehittämisideat siinä koko siinä, no niin kuin tässä on jo puhuttu, että se niin kuin tuli se muutos siitä sitten oikealla lailla tehty. En mä muuta osaa siitä. Okei. Sitten meillä oli yleisöstä kysymys, niin ei ole hyvä. Tervehdys kaikille EIA-tuntijalle työhallinnosta. Tässä on aika monet asiat sivunut tätä meidän hallinnon perustyötä, eli työttömyyden hoito, työllisyyden kasvu. Ja sitten toisaalta tulee nämä valtionhallinnon rajut muutokset. Nyt haluaisin muistuttaa teitä, että jos ajatellaan TE-toimistojen perustasoa, niin sekä nykyisen hallituksen että edellisen aikana meillä on tapahtunut 3 erittäin suurta organisaatio-uudistusta, joista ensimmäinen oli se, kun työministeriö ja kauppa- ja teollisuusministeriö lakkautettiin ja muodostettiin työ- ja elinkeinoministeriö. Sitten TE-keskukset, alueelliset TE-keskukset muutettiin laajemmiksi kokonaisuuksiksi, tuli ELY-keskukset. Ja sitten meillä oli oma TE-palvelu-uudistus tässä vuoden 2013 alusta, joka oli tämmöinen erittäin suuri, joka on lähinnä sitten tuonut negatiivisesti meidän hallinnon palvelut myöskin median riepoteltaviksi. Ja nämä kaikki on niin sellaisia uudistuksia, että ne on ihan konkreettisesti, ihan suoraan vaikuttanut kaikki juuri siihen perustasoon, missä on pitänyt hoitaa tätä työttömyyttä täysillä. Meillä on ohjaus- ja rakenteet kaikon matkalla. Meillä on tapahtunut monta katastrofaalista isoa asiaa, jossa perustyövälineiden käytettävyydessä, jotka on ihan välttämättömiä silloin, jos halutaan tehdä työtä täyspainoisesti. Kaikesta henkilöstö on repinyt itseensä aivan loppuun. Samanaikaisesti 2005 jälkeen meillä on liki 1/3 henkilöstö vähentynyt TE-toimistoissa. Jos otetaan huomioon se, että on vähentynyt vakituista väkeä, siellä ei eläköitymisten tilalle saada uusia ihmisiä, sen lisäksi on muita vähennyksiä tullut vielä. Jos joku lähtee pois, niin virkoja ei täytetä. Määräaikaiset on poistunut melkein kokonaan. Työllistettyjä on käytetty vähän vaihtelevasti siinä niin sanottuna lisäkäsinä, kun ei muuten ole saatu hoidettua asiaa, mutta nekin on vähennetty tässä. Eli puhutaan hyvin isosta vähenemästä henkilöstössä ja samanaikaisesti työttömyys on kasvanut valtavasti. Jos ajatellaan tätä työttömyyden hoitoa, niin se mikä ei mediassa julkisuudessa riittävästi näy eikä myöskään kansalaisille avaudu, on kaikki se valtava työ, mitä työllistymisen eteen koko tämän ajan on tapahtunut. Sehän on valtava se virtaus siellä. Siellä on työllistetty valtavasti väkeä. Se ei vain näy missään, koska työttömyysluvut on koko ajan suuria. Mutta täytyy muistaa, että se porukka siellä työttömien luvuissa ei ole sama koko ajan. Se ei ole kiinteä porukka. Siellähän tietysti valtaosa on saatu eteenpäin. Mutta kun koko ajan tulee ovista ja ikkunoista lisää väkeä, niin on ihan mahdotonta osoittaa tavallaan poliittisille päättäjille ja kansalaisille se, että sitä työtä todella tehdään. No nyt ollaan siinä tilanteessa, että henkilöstö alkaa olla niin poikki, että pitkät sairauslomat lisääntyy. Mä käyn paljon aluekierroksilla jututtamassa henkilöstöä, koska olen henkilöstöjärjestön puheenjohtaja ja törmään jatkuvasti siihen, että todetaan, että nyt ei enää jakseta hoitaa tätä savottaa. Ihmiset on vetänyt kaikki tällaiset keinot, mitä itse voin jo käyttöön, niin harmaa ylityö, jota suuresti vastustan, sanon kaikille, että pitäkää kiinni normaali työpäivästä. Se on ainoa tapa, millä te itse voitte omaan työhyvinvointiin vaikuttaa. Ja sitten samanaikaisesti yritän niin kannustaa heitä jaksamaan työssä. No mitä te näette, miten hoidetaan tilannetta eteenpäin seuraavan hallituskauden aikana, jos te pääsette läpi, mitä te olette valmiita tekemään sen eteen, että meillä tätä maan työttömyyttä hoidetaan alle 3 000 henkilöllä, reippaasti alle 3 000, puhutaan noin 2600 henkilöstä. Samanaikaisesti puhutaan siitä, että
mitään ei tapahdu. Minä tapasin pohjoismaisia kollegoita, joilla oli suuri huoli se, että esimerkiksi Tanskassa niin on mitoitettu, että virkailijaa kohti voi olla vastuulla asiakkaita 100, maksaa 120, ja nyt heillä on niin järkyttävä tilanne siellä, että se on noussut jopa 140 ja pahimmillaan jopa 180. Oli vähän aikaa hiljaa ja kuuntelin nämä muidenkin pohjoismaisten kommentit, että mä sanoisin, että meillä tuskaillaan lähinnä nyt sen kanssa, että miten me saataisiin tämä plus-minus 1000 asiakasta per virkailija hoidettua. Ymmärrätte hyvin, että sellaisia asiakasmääriä kukaan ei voi täyspainoisesti hoitaa ja kouluttaa työelämään. No, nyt meille tarvitaan ratkaisu sitten ostopalveluja. Ostetaan palveluja. Ne ei maksa mitään, sinne saa olla rahaa kuinka paljon. Niillä ei ole kontrollia, mitä sieltä tulee tuloksena, mutta meidän oma työ on kallista. Sitä ei voi turvata. No niin, työllisyydenhoitoon lääkkeitä ja resurssikysymys myöskin. Aloitetaan. Ei aloita vasemmista. Aloitetaanko musta välillä? Aloitetaan Kirsi-Marsalta. Eli mä oon ihan samaa mieltä, ja niin kuin mä sanoin, että mulla on hyvin lähellä ystäviä työvoimatoimistossa ja tiedän, kuinka he ovat todella väsyneitä. He tietävät, että koko ajan on tulosvastuuta ja pitäisi tehdä sitä ja tätä ja resurssit ja aika ei yksinkertaisesti riitä. Mutta monet yritykset ja tässäkin valtiohallinto niin ei ymmärrä, että se ulkoistus ei ole aina halvempi vaihtoehto. Eli tiedän hyvin paljon firmoja, jotka ovat hyvinkin innolla ulkostaneet ja vähän ajan päästä on vedetty takaisin, koska se ei ole ollutkaan halvempaa. Ja jos työttömyys lisääntyy, niin eikö silloin pitäisi laittaa lisää resursseja siihen porukkaan, mikä työllistää ihmisiä? Näin minun mielestäni. Raija. Tämä on aika tuttua kuultavaa tuolta muiltakin kentiltä, että valitettavasti niin kuin ihmiset väsyy siihen työhönsä ja nämä organisaatiomuutokset, mitä sanoit 3 peräkkäin, niin ne on valtavan suuria ollut teillä. Eli kyllä mä näkisin niin, että tässäkin niin pitäisi, tämä oli huippuesimerkkejä, mitä sä kerroit niin kuin Pohjoismaistakin, että näin vähän niin kuin on ihmisiä hoidettavana silleen niin kuin teillä. Eli kyllä mä näkisin, että siihen työhyvinvointiin panostaminen, ammattitaidon lisääminen ja sitten se, että riittävä henkilöstömäärä on oltava hoitamaan näitä. Ja sitten myöskin kyllä valtion pitää priorisoida, mitä tehdään ja mitä ei. Siis tämä työttömyyden hoito, mehän ollaan kaikki oltu samaa mieltä, että työtä lisää ihmisille. Niin mistä sitä työtä tulee? Kyllä TE-keskuksenkin tehtävä on niin kuin auttaa näitä ihmisiä. Ja tämä negatiivinen leima, mitä sanoit myöskin, niin minusta se on myös ihan niin kuin liian paljon negatiivista. Et monet sanoo, että en mä sieltä ole niin kuin työtä saanut ja varmasti monet on saanut työtä. Eli täälläkin tämä ulkoistaminen, mitä mä sanoin, että kuitenkin valtionhallinto ostaa niin kuin aika paljon ulkopuolelta näitä palveluita ja se, että on ammattitaitoa teillä palvella. Eli kyllä mä näkisin, että tähän pitää satsata, jos me aiotaan niin kuin työtä lisätä. Eli resursseja. Resursseja. Aleksi. Joo, se on tietysti valitettavaa tämä tämmöinen stigma tai negatiivinen leima. On seurannut julkisuudesta tätä tilannetta ja myönnän itsekin, että on kulmakarvoja nostanut, että miten voi olla niin, että puhelimeen ei vastata. Ja on valitettavaa, että tietyt tahot saa tämmöisen leiman otsaansa. Yrittäjät on yksi esimerkki, että kun ajattelee, niin mä oon jopa ehdottanut semmoista, että lopetetaan puhumasta yrittäjistä ja puhutaan työllistäjistä, koska joka ainoa yrittäjä, jos edes itsensä yrittäjä, niin on työllistäjä ja noin niin kuin isossa kuvassa niin työllistäjä on jo paljon positiivisempi niin kuin käsite kuin yrittäjä, mutta tähän itse asiaan niin on ihan samaa mieltä siinä, että kyllähän se pitää niin kuin ne resurssit mitoittaa niiden vaatimusten mukaan. Ja tässä tapauksessa mä en yksioikoisesti näe esimerkiksi ostopalvelua huonona, jos tietyt laatutekijät, niin kuin, jos ei nyt voida taata, mutta ainakin valvotaan, että tulee toteutumaan. Miksei sitten myös oman henkilöstön käyttöön. Olennaista tässä on se, että minä ainakin toivon, että tämä tämmöinen ylipuukkaus tai ylityöllistyminen sillä saralla niin on vain tilapäistä. Ja tärkeimpänä mä näkisin niin kuin vaikuttaminen siinä, että me voidaan lisätä työllisyyttä.
Ja mainitsit Tanskan esimerkkinä, niin kyllä Tanskan malli voisi niin kuin soveltua meillekin siinä, että kuinka ihmiset ylipäätään niin kuin pääsee takaisin työmarkkinoille, että ei pelkästään niin kuin tässä työvoimaresurssoinnissa sille sektorille. Mutta että tämä on niin kuin ensisijainen, mutta ei ole syytä epäillä, en tunne niin tarkkaan, enkä ole siellä itse toiminut, että en tunne näitä lukuja, mutta kyllähän nämä tältä kuulemalta niin aika kauhealta tuntuu. Mutta lisää töitä, vähemmän työttömiä. Okei. Sitten Tatjana. No niin, just Keijon kanssa puhuttiin, että jos tämä on budjetissa ollut siis tämän nykyisen hallituksen alkuperäisessä budjetissa, tai siinä 6 sixpackin budjetissa, tämä vähennystarve, niin onhan se nyt ihan hullu juttu, että nyt sitten, että kyllähän maalaisjärkikin sanoo, että jos kerta tämmöinen on tilanne, niin ensinnäkin, että se ulkoistaminen on nyt ihan hullua maksaa siitä, jos kerta on ammatti-ihmisiä, ammattitaitoisia ihmisiä siellä omasta takaa, tai mahdollisesti heidät on jo irtisanottu sitten. Että resursseja tarvitaan lisää ja siinä on kyllä tämä hallitus sitten tehnyt, siis se sixpack tehnyt huonon voiman, vaikkakin ne teki sitä pitkään ja hartaasti silloin ja siinä oli paljon hyvää. Mutta tämä on kyllä mennyt ihan vikaan, jos se siinä hallitusohjelmassa. Mä en osaa sanoa. Haluan repiikkiä toikasta teidän väärää käsitystä. TE-toimistoissa ei ole tapahtunut irtisanomisia, vaan henkilöstöä ei yksinkertaisesti täytetä ne vapautta. Sitten Keijo. Kyllä sitä on joutunut miettimään, että minkälaista se on ollut tehdä työtä siellä, kun hirveästi on ikäviä otsikoita julkisuudessa. Onkohan siinä sitten käynyt niin, että on uskottu liikaa siihen sähköisiin ja uusiin palveluihin? Niidenkin käynnistäminen vie hetken aikaa ja kun samaan aikaan on tullut tämä lisääntynyt työttömyys, niin työnantajan avoin työpaikka ja työntekijä ei tahdo kohdata oikein. Kyllä tälle varmaan jotain täytyy tehdä. En mä pidä oikeana sitä ostopalvelun käyttöä. Varmaan sitä tullaan perustelemaan sillä, että kun tulee joskus parempi aika, niin sitten pärjätään pienemmällä henkilökunnalla. Varmaan näin tullaan perustelemaan, mutta nythän tietysti pitäisi tehdä se, että työpaikka ja työntekijä, kaikki sen eteen, että työpaikka ja työntekijä kohtaa toisensa. Ja vielä Olli. Joo, tämä kurjuus on yhteistä. Se on myöskin kunnille tämä heijastuu niin, että samaan aikaan kun nämä rankat tehostamis- tai säästötoimenpiteet on ollut siellä TE-toimistossa päällä, niin valtiohan muutti tämän työmarkkinatuen kuntaosuuden maksatuksen niin, että nyt kunnat maksaa sitä jokaisesta 300 päivää työttömänä olleesta, kun aikaisemmin se oli 500 päivää. Ja Tampereen kaupungille esimerkiksi tämä pamautti semmoinen, nyt meillä menee semmoinen 30 miljoonaa euroa vuodessa sitten näihin kuntaosuuksiin. Ja Suomen 6 suurinta kaupunkia on vedonnut ministeriin toistuvasti, että jos ei ole resursseja lisätä TE-toimistoissa, niin sitten pitäisi miettiä, että voisivatko kunnat tehdä jotain, että saada uusia toimintavapauksia, auttaa nykyistä paremmin, että kun me tehdään esimerkiksi kuntouttavaa työtoimintaa paljon, ja nehän kaikki kiertää elyjen kautta, TE-toimistojen kautta, niin jos me voisimme jotenkin sitä kuormitusta hillitä siellä TE-päässä sillä tavalla, että me tekisimme itse jotakin, saisimme lisää toimintavaltuuksia. No nyt ministeriö esittää, että tätä ei toteuteta, mutta sieltä mahdollisesti esitetään jälleen yhtä uutta kuntakokeilua, jolla sitten voidaan tarkastella asiaa uudelleen, mutta ei ihan heti varmaan suuria muutoksia tule. Tampereen seudulla, mihin tämä työttömyys keskittyy Pirkanmaalla, niin täällähän on leikattu sitä työttömyyden kasvua kuitenkin, että se on syytä muistaa, että se kova työ näkyy ja se noteerataan, mutta se vitsi on siinä, että kun leikataan kasvua, niin se ei vielä muuta sitä kokonaiskuvaa kovin paljon. Valtakunnallisesti on muuten outoa myös se, että kun TE-toimistolle on näitä säästöjä kohdennettu tai elyille, niin nimenomaan Pirkanmaa on tässä ottanut erityisen paljon osumaa, mikä tuntuu erikoiselta siitä syystä, että me olemme kroonisesti korkean työttömyyden alue. Miksi se resurssileikkaus kohdistuu näin paljon tänne? Ja tästä siltarumpujen paukuttamista tässä kyllä toivon tulevilta arvon kansanedustajilta myös, että täytyy pitää vähän oman kotimaakunnan puolia. Mutta kunnan ja TE-toimiston välisen yhteistyön ja raja-aitojen purkaminen ja jotenkin sen homman järjestäminen niin, että semmoinen tarpeeton päätösten pyörittäminen paikasta toiseen saadaan kuriin ja että saadaan aidosti se ihmisten työaika, joka heillä on rajallinen, niin käytettyä siihen asiakkaiden kohtaamiseen. Okei. Nyt mä katson, kello käy.
Ja meillä on nyt semmoisia tasa-arvoon liittyviä velvoitteita, meillä on ainakin yksi sisäpäästettävä kohta lastenhoito-operaatioihin. Nopeasti vastaatte 3 asiaa, kun eduskunta on kuitenkin tässäkin asiassa ylinpäättävä elin, niin millainen työnantaja valtio pitää olla? 3 sanaa. Ja lähdetään nyt liikkeelle. Oletko sä Olli-poika pitkään aikaa saanut olla ensimmäinen? No en, mutta ei mun pakko nytkään, Okei, mutta kyllä voin olla. Aloitetaan täältä aloitettiin, niin tänne päätetään. No joo. Ainakin kannustava, tasapuolinen ja taloudellisesti palkka, miten mä sen muotoilin, kannustava, tasapuolinen ja Jos saat viimeiseksi sanoa sen 3, niin joo. Mennään Keijo. Vastuullinen, oikeudenmukainen ja no, eikö hänellä 2 päin? Noniin, Olli-poika. Joo, no vaikkapa avoin, reilu ja ennustettava. Tasa-arvoinen, hyvinvoiva ja haluttu. Mä sanoisin, että selkeä perustehtävä. Hyvä. Hyvä johtaminen ja henkilöstön kannustaminen. Ja Aleksi. On luotettava, oikeudenmukainen ja tasa-arvoinen. No niin, hienoa. Nyt me on saatu panelisteja se melkein 2 tuntia tässä prässättyä. Me on saatu hienoja vastauksia. Mä haluan kiittää meidän kaikkia panelisteja. Paitsi siitä, että olette tähän tilaisuuteen tullut, niin mä haluan kiittää teitä myöskin siitä, että olette laittanut ittenne alttiiksi arvostelulle, olette asettunut ehdolle. Me tarvitaan tässä yhteiskunnassa ihan puoluekantaan näkemyksiin riippumatta. Me tarvitaan aktiivisia poliittisia toimijoita, että tämä maa toimii, ja se on varmasti sellainen asia, joka vaatii myöskin henkilöltä itseltään aika paljon. Eli eiköhän me anneta aplodit vielä koko porukalle. Ja kaikille sekä tietysti ehdokkaille toivotan onnea ja menestystä keväällä, ja sitten meidän jäsenille niin toivon oikein hyvää kevään tuloa ja kohti kesää mennään. Kiitoksia kaikille paikalla olijoille. Kiitos.